Oletko me valmiit? Joo, mä vähän mietin tota lamppua. Et se tossa kolmosessa vähän dominoi, mutta en mä tiedä, kannattaako sitä lähteä säätämään. Toi. Niin. Aina se dominoi mun mielestä. Aina se on siellä. Ai toi dominoi. Niin, kato, kun siis tässä on se, että sulle on kaksi ikkunaa. Joo, niin joo, totta kai. Niin, niin sit mun pitää aina paikata tätä, niin joo. Se menee muuten niin tummaksi. Niin, totta. Okei. Okay. Joo, lamppu dominoi. Hei Orna. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Monet sä oot joutunut herää, kun sä tuut sieltä Tampereelta. Mä itse asiassa olin Töölössä. Okei. Okay. Että mä heräsin 7:00. Ehkä me aloitetaan siitä, että ei mennä Rareen vielä, vaan mennään ensin Ornaan. Miten susta tuli toimittaja? Mikä sun historia on? No. Joo, toikin on aika vaikea kysymys sille määrittää, että milloin jokin asia on alkanut. Mun äiti aina muistaa sitä, että mä oon ollut jo lapsena sellainen, että mä oon kysellyt. Mä oon ollut tosi ärsyttävä. Mä oon vaan kysynyt kaikesta ja kaikilta. Kaikilta ihmisiltä, joita mä en ole tuntenut. Ihan siis, ihan kaikilta. Tosi kummallisistakin asioista. Että varmaan se semmoinen niinkö uteliaisuus on ollut aina siellä. Hmm. Ja sitten ennen kuin mä oon ollut 4, niin me ollaan muutettu aika paljon mun perheen kanssa. Että mä oon miettinyt sitä aika usein, että se on varmaan vaikuttanut muhun sillä tavalla, että mun on ollut helppo muuttaa, mennä uusiin paikkoihin ja tutustua nopeasti. Ja sitten varmaan myös se, että tietyllä tapaa mä oon maahanmuuttajataustainen. Mun isä on muuttanut Israelista 80-luvun puolivälin jälkeen. Ja mä oon syntynyt Pohjois-Karjalassa ja sit mä oon kasvanut Lahdessa. Anteeksi, Lahessa. Mm. Lahes. Joo, Lahes. Ja sillai se kulttuuri on ollut aika valkoista ja mun on pitänyt niinku sopeutua nopeasti ja niinku ehkä vähän sillai vähän niinku, en mä tiedä, ehkä sopeutuminen on ollut se juttu. Niin mä koen, että toimittajana uteliaisuus ja sitten semmoinen kyky sopeutua ja sitten kyky vaan mennä ja tutustua nopeasti ihmisiin on ollut semmoiset ominaisuudet. Onko toi uteliaisuusasia? Mä oon ehkä myös lukenut sun jotenkin presenssiä tai meininkiä vähän myös sillä tavalla, että siihen liittyy semmoinen mä haluan ymmärtää, miksi joku asia on jollakin tavalla tyyppinen asia. Joo, todellakin. Siis joo. Siihen varmaan vaikuttaa se, että mun äiti on psykologi ja hän vahvasti pyrkii ymmärtämään ihmisiä. Ja jotenkin ehkä sitä kautta mä oon imenyt semmoista puolta itteeni. Että mä oon aina halunnut ymmärtää varsinkin ihmisiä, mutta sitten myöhemmin myös niinkö ilmiöitä ja meidän yhteiskuntaa. Joo, ja sitten mä nuorena jo kiinnostuin videosta, dokkareista, elokuvista. Ja mä halusin suuntautua dokkaristiksi tai dokkareihin, mutta sitten mä silloin nuorena jo jotenkin ajattelin, että ei musta ole elokuva-alalle, niin sit mä hakeuduin toimittajaksi. Se oli mun B itse asiassa plan. Oliko tämä tällainen the stories we tell ourselves? Kerroit itse itsellesi, että sulla ei riitä elokuva-alalle. No itse asiassa mä olin kyllä kuullut ihan niinkö elokuva-alan vaikeudesta jo silleen muuta kautta ja todennut, että toi ei ole ehkä se helpoin tie sinne. Ja sitten kun on ollut harjoittelussa esimerkiksi elokuvatuotantoyhtiössä, niin on kyllä nähnyt sen realismin ja ne realiteetit, mitä siellä on. Että jotenkin toimittajana on nopeammin päässyt kiinni siihen, että on pystynyt aika helpostikin niinkö tekemään niitä tarinoita ja
ja tutustumaan ihmisiin ja päässyt siihen semmoiseen kiinni nopeammin. Se kynnys niin kuin kokeilla ja sitten pääsy tuotantovälineisiin on matalampi. Nythän se on kyllä ihanaa ja siistiä, miten periaatteessa kuka tahansa voi kotona, jos on pelkkä älypuhelin, niin voi, niin kuin, on periaatteessa työkalut tehdä dokkari. Mutta niin just se, että pääsee kokemaan sen, että miltä se joku produktio tuntuu ja minkälaista palasista se koostuu, niin sit se on vähän niin kuin isompi. Niinpä. Minkä ikäinen sä oot suunnilleen ollut, kun sä oot ollut silleen, että okei, että niin kuin tää toimittajuus tai tarinankerronta tai tää joku tällainen juttu, että tätä kohti mä meen? No mä en muista selkeitä hetkeä, mutta... Oot sä jo lukiossa tiennyt vaikka? Aiemmin joskus, joo. Ihan jo joskus 10-vuotiaana. Tosi aikaisessa vaiheessa. Sitten lukion jälkeen sä menit mihin? Mä menin kaupan kassalle vuodeksi. Joo. Ja siivosin kouluja ja tein tommosia hommia. Ja kävin vähän Euroopassa ja vähän mietin, että mitä mä haluun. Ja sit mä itse asiassa hain poliittiseen hissaan Turkuun. Mä menin ihan reppauskurssillekin. Ja mulla jäi muutamasta pisteestä. Ja sitten mä ajattelin, että nyt kun mä oon täällä, niin mä voisin hakea johonkin toiseenkin kouluun. Ja sitten mä hain Turun taideakatemiaan ja pääsin sinne. Et joo, se oli vähän vahinko. Ja miten taideakatemia sitten niinku sitoutui tai lutviutui kaikkeen tähän, mihin sä sitten oot nyt päätynyt? No siellä se koulutus oli tosi niinkö toimitus. Orientoitunutta, multimediaista, nopeata. Et jotenkin, no, siellä mä sain tosi hyvän pohjan siihen niinkö käytännön tekemiseen. Sitten sen jälkeen, No sit itse asiassa siellä, niinkö, miten mä havahduin niinkö, yhteiskunnallisiin asioihin ja että et tässä maailmassa jotain oikeasti pielessä, niin mä kävin vaihdon Namibiassa, joka on varmaan yksi maailman epäoikeudenmukaisista maista. Kuinka kauan sä olit siellä? Mä olin 5 vuotta. Ja se oli aika semmoinen merkittävä kokemus. Tai mä sanoisin, että se on yksi semmoisista käänteen tekevistä. Voiko sanoa, että on niin kuin silleen elämä ennen sitä ja sen jälkeen? Joo. Joo, ihan. Onko siinä jotkut silleen selkeät asiat, jotka niin kuin jätti jäljen? Tai minkälaisissa asioissa se avautui? No jotenkin se, miten niin kuin se rasismi, miten se on oikeasti niin kuin joka päiväistä ja näkyy siinä yhteiskunnassa. Ja epäoikeudenmukaisuus ja valkoinen ylivalta ja semmoiset asiat. Mut sitten mä myös havahduin niinkö ilmastonmuutokseen siellä. Mä ehkä semmonen niinkö paras muisti siitä on se, että mä menin käymään Victorian putouksilla ja mun yksi ystävä, joka oli Zimbabwessa, joka opiskeli kans toimittajaksi siellä samassa koulussa, missä mä olin, niin pyysi mua ottamaan kuvan sieltä, koska hän halusi nähdä, että onko se oikeasti niin kuiva, mitä ihmiset puhuu. Ja se oli ihan järkyttävää se näky, kun se oli kuivunut se koko putous suurin piirtein, joka on niin kuin oikeasti tosi pitkä. Ja onko se niin kuin jonkinlainen ihmisten toiminnan prosessi? Niin, joo, ihan niin kuin ilmastonmuutoksen aiheuttama asia. Joo, mun pikkusisko meni lukiovaihtoon Svasimaahan. Se oli siellä 2 vuotta semmoisessa kansainvälisessä IB-lukiossa. Se on mua, mitä se on, melkein 20 vuotta nuorempi pikkusisko, niin se on ollut kyllä siistiä ja mielenkiintoinen seurata, miten elämä ei ole ollut entisensä sen jälkeen. Ja niin kuin, miten jotenkin, tai siis... Itse tietenkin sanoo sen hyvällä tai silleen innostua, mutta jos vanhemmat eivät halua, että lapsi niin kuin
menetetään jollekin sellaiselle niin kuin täysin erilaiselle todellisuudelle, niin ei kannata päästä näkemään niitä paikkoja nuorena. Että se, niin kuin, se kyllä... Niin, mutta toisaalta niin kuin en mä kadu sitä, että... Joo, ja siis mä ajattelen, että niinku esimerkiksi sitä pikkusiskon tapauksia, mitä mä oon päässyt, että niinku, että toi on vaan silleen niinku vitsihuumoriversio siitä, että musta se on upea, mitä se on elämälle on tapahtunut ja millä tavalla sen niinku silmät on avautunut ihan uusille tavoille. Ja miten meidän koko perhe ja niinku mun vanhemmat ja muut, niin ne on niinku silleen, että niillä on ollut nyt sitten kotona sellainen tyyppi, joka tsekkaa koko ajan niiden niinku silleen kielenkäyttöä ja maailmankuvaa ja huomaat se, mikä on oletus ja huomaat se, miten toi ajatus toimii ja niin edelleen. Ja se on ollut tosi tosi siistiä. Siitä on nyt 5 vuotta ja aika paljon sen jälkeen on tapahtunut, mutta jotenkin mä koen, että se oli semmoinen niin kuin lähtölaukaus tälle kaikelle, se vaihto. Koet sä, että se sulki sulta ovia? Niin kuin jos ajattelet ennen sitä Namibiaa ja sen jälkeen, niin muuttuuko jotkut asiat niin, kuin niin pakolliseksi tai tietyllä tavalla vääjäämättömäksi, että se tulee vaikuttaa sun tulevaisuuteen, tai muuttiko se jotain sellaisia, mitä sä olit aikaisemmin ajatellut, että tämä voi olla vaikka yksi mun polku tai vaihtoehto, niin muutti ne niin kuin kestämättömäksi tai ei mahdolliseksi? Joo, no sen jälkeen mä niinkö lopetin aika, no joksikin aikaa kuluttamisen ja niinkö ihan jotenkin mä ilmastoahdistuin niin pahasti, että niinkö, mä en oikein pystynyt toimimaan jossain kohtaa, että se jotenkin jopa halvautti mut. Ja sitten ehkä niinkö, mä aloin tiedostamaan niinkö Suomessakin tapahtuvaa rasismia paremmin ja sitten ehkä hahmottamaan itseäänikin, niinkö, että miten ihmiset näkee mut ja kuka mä oon. Että ei mulle niinkö Suomessa kukaan ollut sanonut, tai ois sanonut ehkä joskus lapsena jotkut lapset, mut niinkö, että hei, sä oot jotenkin erilainen. Välillä totta kai, kun jengi puhuu englantia, niin... Mut et siellä mä jotenkin, niinkö, kun mulle niinkö paikalliset kertoi siitä mulle, niin mä jotenkin havahduin, että niin joo, totta... Ja sitten jotenkin sitä kautta ehkä niinkö ruvennut miettimään, että miten nämä asiat vaikuttaa niinkö sitä, että mitä asioita mun pitää ottaa huomioon mun työssä, että kuka mä oon ylipäätään. Ja sitten kyllä se silleen, niinkö, että toimittajana... en mä niinkö pystynyt hakemaan oikein mihinkään kaupalliseen mediaan sen jälkeen töihin. Että jotenkin mä koin sen aika silleen vaikeaksi ja niinkö sillä tavalla ehkä sulki ovia, mutta en mä sit tiedä, että oliks mä sitä aiemminkaan, oliks se ollut silleen merkittävä asia mulle. Niin. Ei varmaan. Mä halusin tehdä dokkareita. En mainoksia vaikkapa, tai silleen kaupallista mediaa tietoisesti. Toi on varmasti, tai siis se, mikä mulla on ollut tuossa koko teidän Rare-jutussa, mihin mennään kohta enemmän, niin mikä on ollut siinä niin kiinnostavaa, on ollut se, että miten, no jos ajattelee itse kauan aikaa sitten nuorena, kun on jotkut toimittajuusjutut kiinnostunut, mutta et sitten kun on ollut nyt tekemissä nuorten ihmisten kanssa, joita kiinnostaa toimittajuus, niin miten... Miltä se on näyttänyt niin kuin se, tietyllä tavalla mahdollisuuksia ja vaihtoehtojen maailmaan, että minkälaisia duuneja maailma meille tarjoaa, minkälaisia duuneja me voidaan nähdä. Niin sitten toi teidän koko Rare-projekti ja koko Rare-tekeminen on ollut tietyllä tavalla, jos ei vastalause, niin kuitenkin silleen vaihtoehto vastaus siihen rinnalle, että tämä voi olla jotain muuta, tai että tämän on pakko voida olla jotain muuta kuin niitä asioita, mitä meille tarjotaan. No mä koen ton ihan täysin, että se on vastalause. Et tosi iso osa meidän työstä on just sitä, että me mietitään, että miten me voidaan luoda tässä maailmassa semmoinen työpaikka itsellemme, että me voidaan nukkua yöllä. Et niinkö, et Rarea ei olisi syntynyt varmaan, jos me ei oltaisi oltu jotenkin pettyneitä ja niinkö kyllästyneitä siihen, että mitä meillä on tarjolla. Ja ennen Rarea oli jo toimijoita, jotka nimenomaan toimi
toimii itsenäisesti tämän vuoksi. Ja mä uskon, että niinkö melkeinpä, no oikeastaan melkein kaikkia meitä yhdistää nimenomaan tämä, että jotenkin se, miten paljon meitä ahdistaa työskennellä maailmassa, mikä on kestämätön. Hmm. Ja varmaan myös niin kuin Raren tapauksessa, mikä näyttäytyy ulkopuoliselle siistiltä, on se, että se ei ole pelkästään niin kuin sitä työpaikan tutkimista tai työpaikan tekemistä teille itselle, vaan se on samalla myös sen tutkimista, että ulkopuolelta junnut pystyy, tai nuoret ihmiset, joita kiinnostaa toimittajuus, pystyy katsoa, että okei, muitakin vaihtoehtoja on, mitä ne muut vaihtoehdot voi olla, miten niitä kohti voidaan lähestyä ja miten ne asiat voi mennä. Mistä sä löysit, tai mitkä oli niinku seuraavat, että sitten kun tulit sieltä Namibiasta, se oli se, niinku, se kokemus siellä, ja sitten oli sun koulupaikka täällä, ja niin edelleen, niin mitkä oli ne seuraavat stepit, jotta sä aloit sitä löytää, niinku löytään sit sitä porukkaa, josta sitten se Rare alkoi syntymään? No Namibian jälkeen mä muutin takas Lahteen vähäksi aikaa, mulla oli semmoinen pieni lahistusvuosi, jolloin mä en oikeastaan tehnyt mitään muuta kuin hiihtänyt ja lenkkeillyt. Mm. Kyllä mä sitten kävin myös töissä eräissä medioissa. Mutta sitten mä hain Tampereen yliopistoon visuaalisen journalismin maisteriopintoihin. Sä teit kandin siellä Turussa? Joo. Joo. Pääsin sitten sinne. Ja paljon sä olit silloin iältäs? Mä olin 25. Hmm. Joo. Ja niin. No Tampere on, kaikki tietää, että siellä vasemmisto voi ja elää hyvin. Ja ihmiset, siellä on aika kukoistava do-it-yourself-kulttuuri. Ihmiset on aika omapäisiä, omaehtoisia, tai miten mä sen koen. Mm. Ja jotenkin mulle tuli heti sellainen fiilis, että no nyt. Ja mä olin, tuottamassa dokkaria, tai mä halusin tuottaa dokkarin yhdestä namibialaisesta punkkarista. Mm. Tästä me ollaan puhuttu joskus, joo. Joo. Ja sitten mä sitä kautta aloin tutustumaan ihmisiin, jotka niinkö oli kiinnostuneita samoista asioista. Ja punk on aika semmonen alakulttuuri tai kulttuuri, jonka alle menee niinkö aika paljon kaiken näköistä aktivismia ja niinkö. Tai se toimii helposti semmoisena niin kuin jonkinlaisena silleen melting pot-asiana, että ihan sama mistä taustasta ihmiset tulee, mutta jos niitä kiinnostaa punk, niin sitten jotenkin se punkista kiinnostuminen on suostuminen tai ei suostumista niin kuin tiettyihin asioihin. Ja sitten ihan sama vähän niin kuin taustoista, niin sitten se punk jollakin tavalla niin kuin yhdistää tietyllä tavalla. Se on ollut aina tosi kiinnostavaa, niin kuin punkkikeikat ja muuta, että miten niin kuin se varianssi niistä ihmisistä, jotka tulee sitä kohti, voi olla tosi suuri, mutta sitten tuntuu, että siinä on semmoinen joku vähän niin kuin sanaton sopimus, että me olemme kaikki suostuneet tai ei suostuneet johonkin muuhun, kun olemme tulleet tähän tai kiinnostumme tästä tai hyväksymme tämän kulttuurin, niin sitten se vähän niin kuin rikkoo niitä semmoisia niin kuin jotain defenssejä tai jotain muuta siitä välistä. Niinpä. Ja mä muutin Pispalaan semmoiseen hippikommuuniin, joka oli vastavirran lähettyvillä. Jotenkin se muutto Tampereelle oli aika semmoinen, vaikka mä en tuntenut ketään, niin mä koen, että mun oli tosi helppo sopeutua ja löytää niitä ihmisiä, jotka oli kiinnostuneita samoista asioista, mikä oli ollut tosi vaikeaa niin kuin Turussa ja sitten vähän aikaa kun asui täällä ja niin kuin Lahdessa, että mulle niin kuin Tampere on ollut semmoinen hyvä paikka. Mä oon tosi kiitollinen Tampereelle. Ja niin kuin, no sitten vaan kaikki jotenkin tapahtui. Mutta oikeastaan ehkä semmoinen yksi itselleni merkityksellinen hetki oli, itse asiassa se tapahtui Lahdessa kohta 3 vuotta sitten jouluna. Muotoiluinstituutin kuvaajilla on ilmeisesti vuosittain tämmöinen näyttely,
Ja sitä kalenteriprojekti vai ei? Ei. Joo. Ei ihan, se oli ihan semmoinen, missä oli niinku perusprojekteja. Joo. Ja tota, sit mä venasin mun mutsia, joka oli kampaajalla. Ja sit mä jotenkin päädyin sinne näyttelyyn sillä välin. Ja sitten sit mä näin yhden niinku kuvasarjan, joka itse asiassa myöhemmin mä sain tietää, että siinä on taustalla ilmastoahdistuksesta kertovia teemoja, ja niin kuin, että siinä käsitellään sitä ympäristöä ja ilmastoahdistusta. Mutta se jotenkin niin kuin herätti musta tosi voimakkaita tunteita, ja mä halusin jotenkin puhua siitä. Ja sit mä näin semmoisen Vilma Rimpelä-nimisen ihmisen siellä, ja tota, menin siltä sitten kysyä, että hei, että tiedätkö sä, että kuka ton on kuvannut ja mikä homma. Ja tota, no ihan muutamassa minuutissa me saatiin selville, että Vilma on Lahdessa opiskeleva valokuvaaja ja mä oon Tampereella opiskeleva valokuvaaja, mutta hän on Tampereelta ja mukana kaiken näköisessä hommassa. Ja sit mulla oli ollut sinä syksynä semmoinen ahdistus siellä kommunissa, että mun huone käy liian pieneksi, kun mä tein siellä jotain juttuja, ja tein free-hommia. Ja heti olin sillä lailla, että hei, että me tarvitaan työtilat. Että se oli oikeastaan semmoinen määrittävä tekijä ennen kuin mitään tapahtui, että miksi me tavattiin uudelleen. Ja ne oli ne työtilat. Oikeastaan. Ja niin, että niinku, et sun ja Vilman ystävyys tai tutustuminen ei liitty millään tavalla mihin koulujuttuun, että se oli niinku tsäkäsit, että te tapasitte. Ihan, ja oli sattuma. Ja sen pohjalta sitten niinku, te ystävystyitte ja sitten sen ympärille alkoi tapahtua lisää asioita ja tulla lisää ihmisiä ja niin edelleen. Mm. Mutta voisi sanoa, joo me ollaan ystäviä, mutta voisi sanoa, että me ollaan aina tehty töitä. Mm. Että me ollaan hyvin loppupeleissä hyvin vähän hengailtu ystävinä. Niin just aivan. Et me heti niinkö ensi sekunneista lähtien alettiin tekemään töitä. Koet sä, että teillä on syntynyt tuommoinen niin kuin jotenkin ympäristö ja sosiaalinen kela, minkä sisällä te olette tehnyt töitä ja mistä on sitten tullut teille molemmille ja muutamalle muulle tai monellekin muulle ihmiselle työ sen jälkeen, niin ootteko te nyt tällä hetkellä jotenkin sellaisessa niin kuin kuplassa tai fiiliksessä siitä, että töihin meneminen joillekin muille tai niin kuin se muualla tarjolla oleva työmarkkinat, niin se tuntuu tosi kaukaiselta? No totta kai on semmoisia hetkiä, mikä liittyy enemmän ehkä niin kuin tämänhetkisiin tuloihin tai tommosiin juttuihin, kun me ollaan päätetty, että me nostetaan tosi pientä palkkaa. Niin ehkä välillä on silleen, että hei, että noi tienaa tuolla enemmän. Mutta se on tosi pieni hetki ja sit sä muistat heti, että no hei, ne ei saa päättää, että keille ne tekee töitä ja mistä ne tekee töitä ja mitä ne kertoo ihmisille. Että niinkö, jotenkin se on niin, se on semmonen tosi ohimenevä hetki ollut ehkä niin kuin muutaman kerran, mitä mä oon miettinyt, että onko tämä nyt oikea valinta. Ja sitten se on heti niin kuin muutamassa sekunnissa mä tajun, että tämä on todellakin täysin oikea. Ja sen takia varmaan kaikki muu tuntuu hirveän niin kuin kaukaiselta, kun ei niitä edes kelaa sillä lailla niin kuin vaihtoehtoina. Okei, sellaiselle, joka ei tiedä, kerro mikä on RARE ja sen lyhyt historia ja mikä se on ja mistä se on tullut. No RARE on uuden sukupolven mediatalo, joka tuottaa sisältöjä kestävän kehityksen tavoitteiden lähtökohdista. Ja me toimitaan täysin sosiaalisen median alustoilla ja tapahtumissa. Meillä ei ole verkkosivuja. No on siis verkkosivut löytyy, mutta siellä ei ole journalismia. Että se lähtökohta meille oli se, että journalismi ei tavoita nuoria. Ja sitten me ruvettiin kelaa, että no jos ei se tavoita nuoria, niin se tarkoittaa, että sitä ei ole siellä, missä nuoret on ja kuluttaa. Eikä sitä ole niissä muodoissa, joissa nuoret kuluttaa mediaa.
Ja se oli se niinkö meidän idea, millä me lähdettiin sitten Helsingin Sanomain säätiön uutisraivaajakilpailuun. Mutta ennen sitä uutisraivaajakilpailua te olitte aloittanut jo. Ja te olitte aloittanut jo, niin kuin, että tämä ei ollut projekti, joka syntyi uutisraivaajakilpailua varten. Ei. Ei. No, tämän taustalla on oikeastaan kolme toimijaa. Yksi on tämmöinen edesmennyt Reunamedia, jonka viimeiseen tuotantopalaveriin mä osallistuin siinä syksynä, kun mä muutin Tampereelle. Mut vietiin sinne sen takia, että mä olisin tullut esittelemään sitä mun punk-dokkari aihiotta tai ideaa. He olivat jo tuottaneet niinkö punk-dokkarin itse ja sillä lailla, että se oli niille semmoinen peruskauraa niin sanotusti. Ja ne oli tunnettu siitä, tai se media oli tunnettu siitä, että ne niinkö tarttuu semmoisiin aiheisiin, jotka ei tule kuulluksi valtamedioissa. Ja sit mä olin siellä palaverissa, missä päätettiin, että nyt laitetaan pillit pussiin ja lopetetaan tää. Ja mä olin vähän silleen, niinkö, että miksi te toitte mut tänne niinkö vaan nuolemaan näppejäni. No, siellä oli kuitenkin yksi meidän niinkö perustajajäsenistä Saara. Saara, jonka kanssa mä sit puhuin, että hei, että no mitä me nyt sit tehdään. Että siinä jäi ilmoille semmoista, että kyllä niinkö meidän pitää jotain niinkö keksiä ja jatkaa. Ja sitten Vilma Rimpelä toimi tämmöisen tuotantoyhtiön Rajan. Silloin hän oli mun mielestä, oliko hän joku toiminnanjohtaja vai toimitusjohtaja vai mikä nyt hän olikaan siellä silloin. Ja he olivat tehneet lyhyt dokkariprojekteja ja mainostuotantoja aikaisemmin. Ja he olivat tehneet myöskin niinkö tämän Reunamedian kanssa yhteistyötä. Ja sit jotenkin niinkö siinä oli semmoista ilmoilla semmoista, että jotain uutta on synnyttävä, koska niinkö Reuna on nyt kuopattu. Ja Rajalla oli ollut puhetta, että oispa siistiä, jos saataisiin semmoinen Vice Media-tyylinen asia Suomeen, joka kertoisi vähän erilaisia tarinoita, mitä meidän niinkö valtamedioissa on. Ja varmaan myöskin niinkö heidän omien projektien niinkö kaltaisia juttuja. Tuo on ehkä ulkopuolisena, niin musta se ei ole, tai Raressa, se mikä mua on kiehtonut, että se ei ole pelkästään se, että ne tarinat olisi välttämättä aina sellaisia, mitä ei muualla kerrota, että kyllä niitä välillä saatetaan kertoa jossain muualla samankaltaisia tai samankaltaisista ihmisistä tai jotain, mutta sitten myös teillä on se, että kuka niitä kertoo. Että vaikka se niinku kohde voisi olla valtamediassa sama, niin sitten teillä se kertoja on ehkä useammin se on nuorempi kuin siellä valtamediassa, tai se on enemmän samannäköinen kuin kohteensa, tai erinäköinen kuin tarinoiden kertojat yleensä, tai niin edelleen. Et se on niinku ehkä semmoinen toinen ulottuvuus siinä. Joo, ja toi lähtökohtaisuus on niinku noussut tosi tärkeäksi asiaksi niinku nyt sitä mukaan, kun me ollaan alettu tekemään, että just se, että kuka kertoo, kenen ääni kuuluu ja mistäkin asioista. Ja nyt se on, niinkö, se on koko ajan kehittyvä asia. Ja jotenkin nyt me ollaan jo mun mielestä pääsemässä semmoiseen pisteeseen, missä me keskustellaan siitä, että kun meillä on tosi paljon niinkö tarinoita aktivisteista ja vähemmistöedustajista, niin ollaanko me jo siinä pisteessä, että niin kuin esimerkiksi vähemmistön edustajat kertoisivat muita tarinoita kuin sitä, mitä he edustavat. Niin. Että voitaisiko me jo siirtyä tietyllä tavalla seuraavalle tasolle siinä. Joo, tämä on asia, joka mua on kiinnostanut mediassa tosi paljon, tai yleensä tarinankerronnossa ja siitä, että kun tämä niin kuin hankala tietenkään pinpointata sitä kohtaa, missä tällainen keskustelu tai tämä keskustelu tai mikä ikinä se laaja kokonaisuus onkaan alkanut, mutta sitten on koko ajan kiinnostunut se, että miten me päästään lähemmäs ja niin kuin enemmän pidemmälle siinä,
että tietyllä tavalla se, kuka kertoo, missä kertoo, mitä kerrotaan, muuttuu koko ajan vähemmän ja vähemmän niin kuin silleen itseisarvoiseksi tai alleviivatuksi, ja sitten se niin kuin vaan jotenkin tulee, tai niin kuin, että sehän on varmaan ollut kaiken toiminnan tavoite tietyllä tavalla alussa, että ne asiat muuttuisi osaksi valtavirtaa ja nimenomaan osaksi valtamediaa. Nimenomaan. Joo, toi on kyllä tosi jotenkin, miten sen sanoisi. Joo, niin kuin, että ekaksi ne pitää pureskella ennen kuin ne voi muuttua. Mm. Jotenkin ekaksi niin kuin, ihan niin kuin kaikessa, niin ekaksi meidän pitää niin kuin edes todentaa, että asiat ovat olemassa ja miten ne vaikuttaa muihin asioihin ennen kuin niistä tulee semmoisia ihan vaan osa meidän elämää ja maailmaa. Niin. Vielä tuosta Raren taustoista, niin raja ja reuna, ja mikä oli se kolmas vielä? Swag ry. Joka on? Joka on elektronisen musiikin ja mediataiteen tämmöinen edistäjä Tampereella. Me pyöritettiin Kuivaamo-nimistä kulttuurikeskusta Hiedanrannassa, joka oli siis tämmöinen teknohalli. Hmm. Ja mut sitten siellä on kokemusta niinku mediataiteesta jo parin kymmenen vuoden ajan. Et semmonen, no miten sen sanoisi, ehkä niinku just do-it-yourself-kulttuuria edistävä taho myöskin. Koska tää on mun mielestä tosi tärkeä ja silleen yksi niistä syistä, miksi mä pyysin sua tähän, on se, että mä haluan jotenkin onnistua purkamaan niitä palasia, minkälaisista kaikista tekijöistä tää on syntynyt, koska jotenkin ihan ensin hetkestä lähtien, kun mä näin, että tällainen rare juttu on ja se kuplii, ja mä löysin sen joskus silloin kauan ennen kuin oli uutisraiva ja muuta, ja sitten mä olin vaan silleen, että fuck joo, että niinku, et kaikki asiat tai stepit tai vaiheet tai rakenteet tai voimat, mitkä synnyttää tällaisia asioita, niin näitä vaan enemmän ja lisää, että on ollut silloin itse junnuna niin kuin kiinnostunut vaan siitä niin kuin mediasta ja median osallistumisesta ja median tekemisestä ja muuta, ja sitten mä oon saanut olla silloin niin kuin alusta asti tekemään sitä numeronimistä skeittilehteä, ja sitten koko ajan vaan kiinnostanut se, että tämä on vähän niin kuin pelottanut se, että kun toi cinekulttuuri, ja siis silloin kun netti tuli, niin tehtiin erilaisia verkkomedioita ja muita, niin sitten tuntuu, että viimeisen 15 vuoden aikana se kulttuuri on vähän vähentynyt, että se sosiaalinen media söi sitä niin kuin sellaisen uuden tekemisen juttua, ja sitten tuntuu, että yksittäiset toimijat jäi yksittäisiin juttuihin, ja ei siinä, siitä voi syntyä paljon hyviä, mutta että se, että mitä kaikkea taikaa siinä on tapahtunut, että teidän juttu syntyi, koska on niin paljon sit toimittaja-ääniä ja tarinankerronta-ääniä, jotka tarvii tai hyötyy siitä jostain alustasta tai rakenteesta siinä ympärillä. Et mulle esimerkiksi itselle tämä on niinku ollut mulle se tapa, joka on ollut mulle, että se YouTube on mun, tai SoundCloud tai mikä tahansa on se mun alusta, jos mä teen, ja sitten joku löytää, jos löytää, mutta että sitten on nähnyt paljon sitä, että on niinku siistejä ääniä tai taitavia tarinankertoja tai muuta, jotka hyötyy siitä, että siellä on se joku rakenne pohjalla. Niin itselle on tullut tärkeäksi tarinaksi ulkopuolelta seuratessa se, että mitkä kaikki palikat teille on vaikuttanut siihen, että teillä on ollut se rohkeus tehdä, mutta että se, että miten se voima on purkautunut jonkun niin kuin uuden median tekemiseen. Tuo on hauska, kun sä sanoit tuosta, että miten paljon some on syönyt niin kuin tämmöistä kulttuuria. Hmm. Ja jotenkin mä näen sen, että itsellä mä en jotenkin päässyt heti kiinni Instagramiin ja niin kuin ehkä someen, ja sitten se mun vaihtoaika, missä mulla oli ihan vain siis semmoinen kapulapuhelin siellä käytössä, joka katkaisi aika hyvin sitä, kun varmaan kaikilla muilla nousi se some just silloin 2015 vuoden aikoihin, niin mä jotenkin irtaannuin puhelimesta. Ja sitten kun mä muutin Tampereelle, niin no yhteisö oli semmoinen, että siellä ihmiset ei näprännyt puhelimia, ei puhunut somesta, Instagramista tai mistään muustakaan. Ja sitten kun rupesi käymään Swagin bileissä ja niin kuin toimimaan siellä ja
ja niinkö meni siihen yhteisöön, joka oli, joka on niinkö UG-bileet on mun mielestä tosi niinkö sen, no se on taidetta. Mm. Kaikki visuttaminen ja tommonen, ja mä kiinnostuin noista asioista, niin jotenkin mä sen ikäisenä oisin voinut olla kiinnostuneempi vaikka Instagramista, mutta mä olin kiinnostunut erilaisista asioista silloin. Mm. Nythän mä oon ihan kauhean addikti. Mutta tota, niin, niin se oli kans semmoinen varmaan, että pysty silloin niinkö suuntaamaan sitä energiaa tiettyihin asioihin ja kasvattamaan niistä jotain. Kumpi, tai osaatko sanoa silloin, kun Rarea alettiin tekemään, niin mitkä siinä oli ensin? Oliko siinä ensin se, että hei, junnuille ei puhu kukaan, vai että näillä alustoilla, joita muuten käytetään, näillä alustoilla kukaan ei puhu, vai se, että nämä tietynlaiset tarinat tai tietynlaiset aiheet ei näy mediassa niin kuin tarpeeksi? Mitkä sä koet, että oli niin kuin voimakkaimpia impulsseja tai tarpeita tai poltteita tai jotain vajavaisuuksia, jotka sitä alkoi synnyttämään? Kyllä ne oli ne tarinat, että nämä ei... Ja se pettymys niinkö valtamediaa. Hmm. Et, ja et mitkä määritti, niinkö, et mitkä asiat määrittää ylipäätään niinkö journalismia ja sitä, että millaista tietoa me tehdään. Hmm. Niin kyllä se oli se, koska sit vasta siinä vaiheessa, kun me mentiin sinne Uutisraivaan ja Mankeliin, niin meidän oli pakko ruveta miettiä myöskin sitä niinkö ennäs jakelua tarkemmin. Ja luopuu esimerkiksi verkkosivuideoista ja tutkii, että minkälainen tarve tässä maailmassa ylipäätään on ja miten niinkö journalismia kannattaisi muotoilla. Et se syntyi vasta oikeastaan niinkö 1,5 vuotta sitten. Et se on, joo. Kuinka paljon sä ajattelet, että Rare tai idea Raresta oli eri tai sama ennen ja jälkeen Uutisraivaa ja kuinka paljon se niin kuin, Uutisraiva ja tietenkin sitten loppujen lopuksi vaikutti resursseihin ja mahdollisuuksiin tosi paljon, mutta kuinka paljon se pakotti tai auttoi näkökulmasta riippuen niin kuin muotoilemaan tai ymmärtämään tai näkemään sitä, että mitä te oikeasti olette ja teette? No mä sanoisin, että ne niin kuin aiheet ja kiinnostuksen kohteet on samat. Hmm. Me ollaan tehty tätä jo kaikki ihan siis pennuista tietyllä tapaa. Hmm. Niin kuin, että et kun miettii vaikka Vilma Rimpelää, niin se millaisiin aiheisiin hän tarttuu nyt, niin ne on aika samoja, mitä hänellä on niinku pyörinyt vuosien aikana ja muilla myös. Ja, tota, ja mulla nyt ehkä niinku, se, miten se muotoutui siihen, että me ruvettiin ajattelemaan, että hei, että kestävän kehityksen tavoitteet voisi olla ne lähtökohdat, mistä me tuotetaan sisältöä, niin se syntyi sitä kautta, että mä olin ollut tosi ilmastoahdistunut. Ja sitten mun yksi frendi, joka oli silloin nuorten Agenda 2030 -ryhmässä, niin tota, mä seurasin hänen puuhiaan somessa ja sit näin, että ne oli tota, tai se ryhmä oli järjestämässä tämmöistä nuorten ilmastokokousta. Ja se oli just silloin, kun Kretat ja kaikki perjantait ja kaikki semmoiset nousi ja ihmiset lähti kaduille ja niinkö just niihin aikoihin. Ja mä ilmoittauduin vapaaehtoiseksi heille, että mä voin tulla valokuvaamaan sen tapahtuman. Ja tota, jotenkin sitä kautta ja sen kokemuksen kautta ne kestävän kehityksen tavoitteet niinkö iskostu. Hmm. Ja mä aloin paasaamaan niistä. Ja, tota, et, ja se sitten tapahtui niinkö samana vuonna, kun me oltiin siellä Uutisraivaajana, että se oli ehkä sattumaa, mutta se ei ollut sen Uutisraivaajan tietyllä tapaa ansiota. Niin just, joo. Mut kyllä tota, meidän mentori Mikko Kyröltä, niin tota, hän koko ajan niinkö neuvoi meitä miettiä, että mikä on tärkeintä ja mikä on meidän olemassaolon syy. Ja niinkö puski meitä siihen, että oikeasti nyt niinkö miettikää, että miksi te teette, että miksi me tarvitaan Rarea
mikä on se syy. Ja me oltiin tiedetty jo, että hei, että me halutaan kertoa yhteiskunnallisesti tärkeitä juttuja, mutta että miten me pystyttiin niinkö vielä tiivistämään ja sanottamaan sitä paremmin, niin siinä mielessä uutisraivaaja kyllä auttoi meitä. Ja sitten me törmättiin, ennen kuin me haettiin siihen kilpailuun, niin me törmättiin siihen tutkimuksiin, joissa niinkö oltiin todettu, että nuoret on tipahtanut journalismin ulottumattomiin. Ja koettiin, että tämä on oikeasti tosi huono homma. Toi on ehkä asia, joka mua jotenkin silleen jännittänyt tai pelottanut eniten. Ei mua niin kuin se ahistanut, että joku Hesari tai Maikkari tai Nelonen ei tavoita nuoria. Mua on vaan kiinnostanut se, että millä tavalla niin kuin aikuiseksi kasvavien junnujen medialukutaito ja asioiden selvityskyky ja into ja niin kuin sellainen säilyy. Että mulle on ollut vähän niin kuin sama, että menettääkö nuo isot jättiläiset kosketuksen nuoriin vai ei, mutta että se, että nuoret ei menettäisi kykyä ottaa selvää ja olla kiinnostuneita niistä asioista, että se vaan kaventuisi siihen, että se sosiaalinen media on minä ja mun friendit ja sitten jotkut julkisuuden henkilöt tai jotkut isot ilmiöt, joita mä seuraan, vaan että siinä säilyisi, kun se on ollut kuitenkin ehkä tietyllä tavalla se kaunis juttu noissa, että kun on kasvanut medioiden alla ja niitä penkoen, niin alistuu koko ajan asioille, joita ei itse huomaisi tulla uteliaaksi, tai joita kohtaan ei itse huomaisi tulla uteliaaksi, niin se, että, niin kuin, että se ei mene, niin kuin katoaisi sit nuorison jotenkin silleen median kuluttamisen tavoista. Joo. Niin, no meidän media on tosi polarisoitunut, ja nuo algoritmit tietysti tukee just sitä, että sä saat just siitä sun kuplasta, mitä sä haluut. Niinkö seurata, niin just sieltä sen kaiken tiedon, ja se on tosi pelottavaa. Ja niinkö, jos miettii jotain propagandaa ja tommosia juttuja, niin se on tosi hedelmällinen alusta. Niinkö? Sellaiselle, joka ei tiedä, mitkä ne kestävän kehityksen tavoitteet on. Haluatko, että mä luettelen ne? Silleen, mä en halua, että sä luettelet ne silleen, niin kuin ne on siinä lapussa, vaan silleen, mitkä sulle nousee sit tärkeimmäksi, tai mitkä siinä niin kuin rarren toiminnan. No kyllä mä koen, että jokainen on tosi tärkeä. Monta niitä on? Niitä on 17. Joo. Ja ne ovat siis YK on asettamia Joo. tavoitteita, mitä me nyt 10 vuoden sisään pyritään niinku ratkomaan. Ja ne on ihan siis jäätävän iso jotain ei-köyhyyttä, ei-nälkää. Ja siis tommosia tosi, tosi isoja juttuja, mitä meidän pitäisi taklaa. Niinku. Ja mä en ihan... Mä oon vähän skeptinen, että 10 vuotta ehkä riittää näille, mutta jos me pyritään edes siihen suuntaan, niin mä näen, että se on jo hyvä juttu. Joo, se oli hassua, kun mä törmäsin itse niihin. Mä olin 2018 mainostoimistossa töissä, niin mä osallistuin, kun toi KEPA ja KEHYS, eli noi kestävän kehityksen yhdistysten tai järjestöjen kattojärjestöt yhdistyi ja sitten syntyi sellainen Fingo. Eli Finnish NGO, niin mä osallistuin siihen duuniin, kun ne yhdistyi, ja sitten siinä koko ajan toitotettiin, kun siellä nämä kestävän kehityksen tavoitteet on niin kuin se. Ja sitten mä tutustuin teihin, ja sitten mä niin kuin näin teitä muutaman kerran, ja sitten yhtäkkiä te puhuitte niistä samoista asioista, ja sitten mä en ole ihan varma, että olisinko mä törmännyt niin kuin johonkin tällaiseen 17 vuoteen 2030 sijoittamaan kestävän kehityksen tavoitteeseen, jotka on YK:ssa yhdessä määrätty, ja joiden pitäisi olla niin kuin jollain... tavallaan niin kuin poliittisen toiminnan ohjenuorana tai muuta, mutta että se on siistiä, että sieltä jossain pohjalla on tällaiset asiat ja sitten niiden päälle tehdään juttuja, mutta että se on niin kuin kiinnostavaa aina, että miten meidän yhteiskunta, kun se lähtee tekemään jotain niin kuin tällaisia projekteja, niin just toi, että onko näistä nämä asiat jotain sellaisia, jotka voidaan 10 vuodessa tehdä silleen, että tästä ei tarvitse enää huolehtia tai tämä on nyt ratkaistu. Hyvä olla tavoitteita. Niin, hyvä olla tavoitteita, mutta että onko siinä niin kuin... Että se on vaan jotenkin, että meidän rakenteet ja järjestelmät pakottaa, niin se tekee jotain projekteja, joilla on alku ja loppu ja mitattavia niin kuin, tuloksia. No meidän on pakko sanottaa. Tai siis niin. Ihmismieli ja ihmisen jotenkin, me tarvitaan niin kuin, sitä sanotusta. Sen takia on olemassa journalismi, niin kuin vaikka ihmislähtöinen journalismi, joka kertoo tarinoita, koska meidän on jotenkin pakko sanottaa ja laittaa asioita bokseihin. Me jotenkin edes hahmotetaan. Mitkä sä sanoisit, että niistä kestävän kehityksen tavoitteista
Rare on ollut nyt 2-3 vuotta kohta. Kohta 3. Niin mihin, jos sä laitat silleen silmät sikkaraa ja katsot sitä kokonaisuutta, mitä te olette tehnyt, niin mitkä sieltä on, minkä asioiden ympärillä te olette tähän mennessä sun mielestä pyörinyt eniten? No, tasa-arvon. Jotenkin mä koen, että noin meidän melkein kaikki ihmislähtöiset tai tommoset henkilökuvamaiset jutut on aika semmosia juttuja, jotka niinkö puhuu tasa-arvosta tai sukupuolten välisestä tasa-arvosta tai eriarvoisuuden vähentämisestä. Sitten tänä kesänä me tartuttiin ehkä siihen meille hankalimmalta niinkö tuntuvimpaan puhdasta ja edullista energiaa. Ja se on vielä vähän kesken. Hmm. Se on tosi pitkä ja monisyinen. Oletteko te saanut Fortumia? No lyhyesti te siis haastoitte Fortumia vähän niin kuin keskusteluun. Joo. Ja se oli mun mielestä tosi aitoa. Siis sitten niin kuin lyhykäisyydessä Fortum osti Saksasta kivihiiliteollisuutta lisää. Hmm. Herra vuonna 2020 sitten niin kuin Rare kysyi, mitä vittua. Hmm. Ja sitten te teitte erilaisia asioita sen eteen, niin oletteko te saanut Fortumia osallistua keskusteluun? Joo, kyllä. Mutta ei ehkä sillä tavalla, mitä me oltaisiin toivottu, mutta kyllä sieltä tuli vastauksia. Miltä ne teidän vastaukset sun mielestä kuulostaa? Tai niiden vastaukset? No siis, no jos katsoo Fortumin vastuullisuusviestintää, niin se pohjautuu niinkö niille hyville teoille ja sitten maapallon tilalle ja ihan tosiasioillekin, mutta sitten ne vähän semmoiset saastaisemmat asiat on piilotettu sinne nettisivujen syöväreihin, että mulla niinkö kesti aika kauan ennen kuin mä löysin esimerkiksi jotenkin listan esimerkiksi niistä voimaloista ja missä niitä on. Ja kyllä mä niistä, kun mä kyselin, että hei, mitäs näille kuuluu ja mitäs te aiotte tehdä näille, niin kyllä mä sain sieltä ihan vastauksia. En ihan semmosia ehkä lopputulemia, mut semmosia, että kyllä me täällä mietitään jotain. Niin ehkä siitä, että tommoista niinkö viestintää voisi olla enemmän, että kyllä me mietitään vaikka jotain. Mm. Ihan sama, mitä se olisi, mutta niinkö edes jotain. Et nyt se näyttää aika semmoiselta ikävästi sanottuna viherpestiltä. Kun se on mun mielestä just se kiinnostava asia, että kun se Fortumin yksinkertainen vastaushan siihen, että mites helvetissä te ostatte 2020 vielä hiiliteollisuutta, niin yksinkertainen vastaushan on se, että kun se on kannattavaa, ja me ollaan firma, ja meidän tehtävä on olla kannattava. Eiks niin? No itse asiassa Uniperia he perustelevat sillä tavalla, että Uniper on myös yksi edelläkävijöistä ja tekee myös tosi paljon hyviä juttuja ja kehittää energia-asioitaan niin kuin puhtaampaan suuntaan. Et kyllähän niin kuin perustelevat sitä sillä eli tavalla. Heidän niin kuin Fortumin vastuullisuusviestintä perustuu heidän ostamansa yrityksen sisältö löytyvään vastuullisuusviestintään. Et ne ostaa firman, jonka mukana tulee paljon kivihiiliteollisuutta, niin sitten kiinnittää huomion sen firman sisällä oleviin vastuullisiin toimintoihin. Eiks niin? Niin. Eivät he kiistä sitä, että he omistavat kivihiiltä. Ei tai niin kuin ehkä se kiinnostava asia on, että ne ostaa lisää kivihiiltä niin. 2020. Ei se, että, niin kuin, että sitä on, vaan se, että, niin kuin, että sitä niin kuin hankitaan vielä lisää, niin se on tietyllä tavalla outo ja kiinnostava asia. Mutta me ei tartuttu oikeastaan tuohon, vaan me tartuttiin siihen vastuullisuusviestintään, koska se tuntui, se tuntui meille turvallisemmalta. Tietyllä tapaa viestinnän alan ammattilaisina tarttuu siihen, kun niinkö, sit kun miettii tota koko kuvioa, niin se on ihan äärettömän monimutkainen ja siihen liittyy oikeasti niinkö, kansainväliset hommat. Ja sitten se, että toihan Fortumhan on valtion ohjauksen alla. Niin. Nyt kun mä oon tutkinut sitä, että mitä siellä tapahtui silloin, kun päätettiin myydä niitä sähköverkkoja, niin se tuntuukin vähän monimutkaisemmalta asialta. Ja että miten kuka sinne on lopannut sen idean.
että sitä pitäisi vielä tutkia. Ja että miten niinkö tämmöinen asia, joka on ennen koettu, koettu semmoiseksi valtiolle strategisesti tärkeäksi asiaksi ne sähköverkot, niin miten tunnin aikana onkin muutettu niin, että ne ei olekaan niinkö, että se ei olekaan niin, että myydään ne vaan pois. Että jotenkin sitä vielä pitäisi tutkia, koska nyt kun on syventynyt vähän siihen, että mitkä ne on ne, niinkö, ne asiat, miten meidän pitää muuttua, niinkö esimerkiksi energian suhteen, niin älykkäät sähköverkot on semmoinen asia, mitä meidän pitäisi kehittää. Ja se on aika vaikeaa, jos meidän niinkö sähköverkot omistaa joku australialainen yhtiö. Ja mikä sun tähän mennessä selvittämän niin kuin asioiden perusteella on se syy, miksi näin on? No sitä mä en vielä tiedä. Mä haluaisin tietää, että, niin kuin, että kai sinne oli kirjattu, että niin kuin, kai se oli kirjattu niin, että niin kuin, se on vain järkevää tai jotenkin, että, niin kuin, että eikä meidän jotenkin strategisesti se ei ole merkittävä asia omistaa sähköverkkoja, vaikka niinkö tuntuu sillai, toi tuntuu siltä, niinkö tuntuu niinkö järjettömältä, että et jotenkin se olisi sama asia, kun me yhtäkkiä päätettäisiin myydä meidän kaikki tiet jonnekin. Hmm. Kun toi on varmaan just se, noi on niinku hyviä esimerkkejä asioista, joissa lyhyt mittakaava tai lyhyt aikaväli, johon poliittinen järjestelmä ja poliittinen syklistö niin kuin pakottaa, ja sitten pitkän aikavälin tavoitteet ja pitkän aikavälin järkevyys on niin kuin silleen ristiriidassa. Mm. Ja toi, just toi joku Caruna-asia ja toi sähköverkkojuttu, on, musta tuntuu, että se on niin kuin premium-esimerkki siitä, että mitä tapahtuu, jos yritetään katsoa asioita 4 vuoden aikavälillä ja 40 tai 20 vuoden aikavälillä. Mä kävin just tekemään juttua Lemene nimisellä tämmöisellä energiayhteisöprojektin tai projektista. Se on Lempäälässä tämmöinen Ideaparkin alueella toimiva aurinkopaneeliprojekti, jota on siis valtio miljoonilla tukenut. Ja he eivät niinkö pysty rakentamaan sitä älykästä sähköverkkoa ja sitä niinkö yhteisöä sen takia, että ne sähköverkot on myyty Elenialle, jossa on jo suomalaista omistusta, mutta siellä on myös sit saksalaista tämmöistä investointiyhtiöomistusta. Mm. Ja he ovat vähän semmoisessa umpikujassa nyt tämän kanssa. Et kun sinne ei saa rakentaa omaa sähköverkkoa, kun se monopoli on siellä. Eli noin niin kuin siis tekee tai tutkii tai kehittää uusia sähkön tuotannon muotoja, mutta sitten ne ei pääse siihen niinku jakeluasiaan. Niin ja sitä, miten niinku se varastoidaan ja sit sitä, miten niinku esim. Hukkalämpö voitaisiin hyödyntää ja niinku kaikki tommosia juttuja, että tämä älykäs sähköverkko mun tietä tai niinku mun ymmärryksen mukaan pystyy niinku kuljettamaan sitä sähköä sillä tavalla, että sitä ei mene hukkaan. Mm. Ja sitten esimerkiksi just kun uusiutuvissa energioissa on se ongelma, että sehän ei ole tasasta. Niinkö, et meillä on pilvisiä päiviä ja joskus ei tuule. Niin sit sen niinkö, järkevä käyttö niinkö, vaatisi tämmöisiä älykkäitä sähköverkkoja. Et mulla on vähän semmoinen kutina, että tämä on sit se seuraava iso keskustelu, mikä me haluttaisiin ehkä jossain kohtaa avata. Käviks teillä vähän niin, kuin niin että te niin kuin kiinnostuitte ensin vaan sit Fortumin vastuullisuusviestinnästä, ja sitten kun vähän rapsutti pintaan, niin sitten vaan löytyi sellainen niin kuin matokannu, että hetkinen, että täällä onkin kaikkea muut kiinnostavaa yhtäkkiä teidän aika meneekin johonkin sähköverkkoihin ja niiden omistajuussuhteisiin. Joo, mä en kelannut, että mä niinkö ensimmäisenä vuotena, kun me perustetaan yritys, koko ajan puhuisin vaan jotenkin sähkö- tai energiainsinöörejen kanssa, mutta niinkö suurin osa haastatteluista ja keskusteluista on mennyt tänä vuonna siihen, että mä yritän ymmärtää edes, että mitä tää on, koska niinkö jotenkin itse on aika silleen henkilökuviin ja niinkö kulttuuriin ja tommosiin juttuihin erikoistunut toimittaja, niin nyt musta tuntuu, että mä vaan tiedän enemmän energia-asioista ja vähemmän mistään
mitkä on mua aiemmin kiinnostunut. Mutta toihan on täydellinen esimerkki ja vertauskuva laajemmin jotenkin meidän yhteiskunnallisista asioista, että jotta me pystytään näkemään epäkohtia tai jotenkin silleen asioita, joissa me pystytään parempaan, niin meidän pitää ymmärtää välillä aika monimutkaisia asioita. Mm. Ja se, että miten esimerkiksi, tai niin kuin tuossa päästään sitten sille alueelle, mikä mua kiinnostaa tosi paljon, on se niin kuin yhteiskunnallinen keskustelu, joku politiikan tulevaisuus ja sellainen, että kun perinteisessä mallissa, no ei sillä, oottehan tekin nyt yksityinen mediatalo tai yksityinen median tuotte, on perinteisesti se ymmärrys on jäänyt sinne mediatalon sisälle. Niin miten me tehdään sitä, että jos on kyse jostain vaikka just tällaista niin kuin sähköverkoista tai niiden jonkun energian varastoimisesta ja sen jakamisesta, niin miten se ymmärrys tuodaan siihen yhteisöön, että se yhteisö pystyy tehdä paremmin niitä. Ja mun mielestä tämä on tosi kiinnostava tämä keskustelu, vaikka ottaa sen muutama metri taaksepäin, että ei puhuta ollenkaan energiasta, ei puhuta ollenkaan verkoista, vaan puhutaan niin kuin yhteisön kyvystä ymmärtää omaa toimintaansa ja siihen liittyviä monimutkaisuuksia. Ja tämä on super mielenkiintoista, että yhtäkkiä te, silleen jotkut nuoret hipit, joiden piti puhua jostain niin kuin nuorison silleen tärkeistä asioista ja miksei ole enemmän UG-klubeja niin kuin kärjistettynä, niin te olette yhtäkkiä ne tyypit, jotka joutuu alkaa ymmärtämään silleen, että hetkinen, tämä sähköverkot ja niin kuin sähkön jakaminen, energiatalous onkin aika mielenkiintoinen osa niin kuin laajempaa ongelmaa, ja miten se taas sitten lutviutuu politiikkaan ja siihen, miten me tehdään politiikkaa, ja kuka tietää ja mistä tietää. Me ollaan aika usein pohdittu sitä, että mikä on meidän sukupolvien semmoinen sukupolvikokemus, niin ehkä se ymmärtäminen asioista on se sukupolvikokemus, että jotenkin tuntuu siltä, että ennen se on riittänyt just, että on tiennyt ne siisteimmät UG-klubit. Mm. Ja totta kai ne on ollut sit kytköksissä niinkö, vaikka johonkin kehopolitiikkaan tai johonkin tommosiin asioihin, että onhan sielläkin ollut taustalla tosi paljon poliittisia juttuja, mutta niinkö, nyt jotenkin mennään niinkö ihan uusille tasoille, että jotenkin meille on noussut just kaikki tämmöiset turpeen polttamiset ja tommoset niin kuin tosi isoiksi tärkeiksi asioiksi. Ja mä uskon, että sekin myöskin, että kun nuoret on ilmastoahdistuneita ja se suurin juttu, miten meidän pitäisi muuttua, on se, että me luovuttaisiin fossiilisista, niin sitten, että me ymmärrettäisiin, että mistä asioista ne syntyy ja miksi me ollaan niin riippuvaisia niistä, niin sen ymmärtäminen niinkö, on nyt sitä, niinkö, mistä nuoret on kiinnostuneita tai jotkut nuoret on kiinnostuneita. Mutta toi ymmärrys tuntuu, että se on super niinku motivoiva tai silleen merkityksellinen ajatuksena sukupolvikokemuksesta. Niin kuin kahtakin kautta. Toinen on se, että meillä on niin kuin paremmat työkalut ja mahdollisuudet ymmärtää asioita kuin koskaan aikaisemmin ja myös jakaa sitä ymmärrystä. Et asiat on ollut aikaisemmin, ne on ollut niin kaukana ja ne on ollut niin abstraktien yhteyksien päässä, että me ollaan vaan nähty jossain jotain toimintaa ja sitten me ollaan katsottu jostain kylästä, että jossain kaupungissa tehdään tällaista asiaa. Meillä ei ole niin kuin ollut lenkkiä sinne ja nytten. Joo, se ei ole edelleenkään helppoa, mutta jos teitä rupeaa, niin kuin, että teitä on ollut pienen ryhmän ihmisiä, jotka on ruvennut ahdistaa, että hei, se mitä Fortum puhuu ei ole sama asia kuin mitä ne tekee, mikä tämä polku on. Edelleen se on todentanut itsensä, että tämä on vitun vaikea, mutta teillä on mahdollisuus ollut lisätä sitä omaa ymmärrystäne siinä asiassa. Niin toi on toinen, toi niin kuin tekninen ja kulttuurinen mahdollisuus ymmärtää enemmän kuin koskaan aikaisemmin ja jakaa sitä. Mutta toinen on myös sitten se, että mä ajattelen, että siinä voi olla myös jonkinlainen vallankumouksen avain siinä, että kun meillähän on aina vaan jotenkin silleen sedät on sanonut, että joo, ette vaan ymmärrä, että tämä asia on paljon monimutkaisempi ja niin kuin, että joo, että, niin kuin, että tietyllä tavalla sillä ymmärryksen puutteella on niin kuin laiminlyöty kaikki semmoinen ulkopuolelta tuleva kritiikki ja varsinkin nuoren vanhemmilleen esittämä kritiikki. Ja sehän on niin kuin asia, jota niin kuin vanhemmat käyttävät lapsiin, kun lapset sanoo jotain, että miksi aikuiset saa tehdä jotain ja muuten, ja sitten aikuiset sanoo, että sä et vaan ymmärrä ja sitten se jätetään siihen. Niin sitten tämä on mun mielestä ollut semmoinen niin kuin poliittisessa keskustelussa sellainen, että 50, 60, 70-vuotiaat poliitikot vaan sanoo, että joo, nuoret niin kuin tykkäävät kiukutella tällaista asioista, mutta he eivät ymmärrä. Nyt meillä on vaan mahdollisuus mennä, että toi on niin kuin tosi, tosi inspiroiva ajatus, että mitä jos se niin kuin seuraava sukupolvikokemus olisikin ymmärrys ja sen lisääminen, että fuck, ei suostuta siihen, että niin kuin ei ymmärretä, otetaan selvää ja sitten kun joku jaksaa ottaa selvää, niin se kertoo muille.
ja niin edelleen. Ja sitten tässä mä oon nähnyt myös, en mä tiedä, siis ehkä tää on vähän niin kuin just jonkun turhautumisen ja semmoisen niin kuin keskustelun litistämisen asia omassa päässä tai ongelma, mutta että välillä esimerkiksi just tuon sähköverkkoasian kanssa on tuntunut siltä, että ihmiset, tai toiminnassa näkyy välillä sitä, että ollaan innostuneempia siitä suivaantumisesta ja suuttumisesta kuin sitä ymmärtämisestä. Että mä oon nähnyt paljon sellaista, että ihmiset vaan niin kuin laittaa screenshotin jostain niiden sähköloskusta ja sanoo, että tässä oli niin jahas, että Sipilän hallitus myi sähköverkot ja niin kuin bla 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 yksityisesti tämä ja nyt mun sähkölaskussa on sähkö on 17 euroa ja siirtomaksut on 73 euroa, että mitenkäs meni näin omasta mielestä. Mä en usko, että se on noin yksinkertainen se asia. Että ei se varmaan ole niin kuin se 73 euroa siitä 17 ei ole niin kuin varmaan 100-prosenttisesti kokonaan uusi kulu, että se on vaan merkattu nyt eri lailla, kun se merkattiin aikaisemmin ja siihen on helpompi kiinnittää huomiota nyt. Mutta että, niin kuin, että se, että kun me ymmärretään noita asioita ja me ymmärretään se meidän kokonaisuus siinä, niin sitten meidän kritiikki on paljon tehokkaampaa. Mm. Nyt mun on pakko käydä vessassa. Hyvä. Pissatauko pidetty. Yes. Olimme aiheessa sedät ja ymmärtäminen. Niin, siis olin sanomassa sitä, että se niinku tuntuu, että se on ollut semmoinen yksi asia, jolla poliittista keskustelua ja ehkä jopa niinku poliittista vastarintaa on vaiennettu, että sedät on sanoneet, että te ette vaan ymmärrä, ja that's it. Niin sitten se, että jos teistä tuntuu, että mitä jos meidän sukupolvikokemus onkin ymmärrys ja sen lisääminen, niin se tuntuu aika niinku silleen voimaannuttavalta. Mm. Mut nyt me ollaan vielä semmosessa, mun nähdäkseni semmosessa tunteiden käsittely pisteessä. Ja mun mielestä esimerkiksi toi, mitä viime aikoina on tapahtunut, I'm with Sanna ja kaikki tommonen liikehdintä kertoo siitä aika hyvin, että nyt niinkö jengi ei enää jaksa, niinkö, että nyt sitä ei enää niinkö sillain siedetä, ja nyt siihen on helppo kollektiivisesti vastata, ja se on helppo tuoda niinkö näkyville. Ja jotenkin mä oon huomannut itse siitä, että jostain syystä mun isä haluaa keskustella näistä asioista ja jotenkin käsitellä hänen negatiivisia tunteita, että jotenkin nyt se on tosi ajankohtaista. Ja jotenkin me voitaisiin tehdä tämä tunteiden käsittely lempeydellä ja ymmärtää toisiamme ja sukupolviamme ja niinkö, että missä maailmassa esimerkiksi meidän isät on kasvanut. Toi voi olla toi I'm with Sanna, niin kuin, vaikka se ei välttämättä nyt keskellä sitä tuntuisi niin paljon siltä, mutta se voi olla tietynlainen yksi pienistä vedenjakajista siinä, että se on niin kuin niin selkeästi jotenkin noustaan sitä vastaan, että hei, että nyt tämä teidän kritiikki ei vaan pure enää. Että niin kuin, että tässä I'm with Sanna-jutussa, mä vähän niin kuin aikaisemmin jossain näissä jaksoissa, joko yksin tai vieraan kanssa, niin kuin vähän ihmettelin sitä, että kun mua vähän ahisti siinä, että siinä oltiin niin kuin enemmän innoissa ja kiimassa niistä setämiehistä, jotka kritisoi kuin siitä rohkeasta Sannasta, joka niin kuin uskalsi tehdä niin. Että tietyllä tavalla mä jäin kaipaamaan tai oon jäänyt kaipaamaan sitten vähän semmoista niin kuin hyvän tuulista karnevalismia tai sellaista niin kuin, että niin kuin voimaantumista enemmän kuin sitä, että voimaannuttaisi siitä kiukusta ja vihasta, mitä konservatiivisedat aiheuttaa. Mutta sitähän se on, jos sä annat huomioon, niin sit se ne tyypit, jotka haluaa sitä huomioon, saa sen niin huomioon. Että sama, aina mietitään just niinkö, että pitäisikö niinkö vaikka uusnatsit jättää huomioimatta, koska sitähän ne haluaa huomioon. Ne haluaa levittää niiden omaa propagandaa niin, ja ne haluaa tulla kuulluksi. Niin sama niinkö ehkä nyt tässä kohdassa, että jos siihen kiinnitetään ja jäädään jumiin, niin sitten se on se asia, mikä jää niinkö kaikille mieleen. Ja sitten se spektri, millä tavalla siihen suhtauduttiin. Mä löysin jotain mun Instagram toi browse, tai se niinku haku, tai se mikä niinku antaa tilejä, joita ei itse seuraa, tyyppinen se näkymä, niin se tarjosi mulle jotain sellaisia niinku I'm with Sanna -content, jotka oli silleen jo niin far-fetched siitä ajatuksesta, että ne oli silleen vaan, niinku, ei vaan, koska niissä liittyy niin paljon muita tasoja, mutta ne oli silleen, niinku, silleen Instagram-eroottista sisältöä, että ne oli silleen niinku se, niinku,
että siinä oli edelleen se I'm with Sanna-kela, mutta se oli tosi paljon silleen, että ilman sitä I'm with Sanna-juttua se olisi ollut puhtaasti vaan sitä tietyllä tavalla sitä Instagram-erotiikkaa ja sitä kuvastoa. Ja sitten se niinku spektri laajeni niin sairaan isoksi, että siellä jossain toisessa päässä oli se, että se oli niinku mahdollisuus tietyllä tavalla jatkaa sitä, niinku, ja tämä ei sisällä minkäänlaista kritiikkiä, tämä on vaan niinku huomio siihen asiaan liittyen, mutta että se oli niinku mahdollisuus jatkaa sitä Instagram-erottisen kuvaston kirjastoa ja liittää se vaan, niinku, tai ei taas vaan, vaan liittää se tähän narratiiviin, ja sitten jossain toisessa päässä se oli jollekin elämänsä ensimmäinen kerta rohkeasti jotenkin, jollakin tavalla niinku vaikka olla rintalasta paljaana siinä niinku jossain, niin kuin julkisessa kuvassa, mitä ei ollut tehnyt koskaan aikaisemmin, niin se oli jotenkin tosi kiinnostava se spektri, mihin kaikkeen se ylsi. Mutta et sitten tämäkin on ollut myös kiinnostavaa, niin kuin tuossa asiassa on ollut toi sukupuolittuminen sillä tavalla, että ja ehkä se on myös se, että, niin kuin, että meidän yhteiskunnan rakenteessa ja yhteiskunnan historiassa sille, niin kuin tyttöjen ja naisten tilalle ja sen raivaamiselle on niin paljon enemmän tilaa, mutta että pojat ei ole ehkä vielä samalla lailla jotenkin löytänyt sitä sellaisen niin kuin voimaantumisen työkalua tai omien tai yhteiskunnan ongelmien purkamisen niin kuin tilana. Se onkin mielenkiintoista, että miten se sitten ja milloin se tulee tapahtuu, koska jotenkin mä koen, että miessukupuoli on vähän niin kuin kriisissä ja tarvii semmoista uudelleen määrittelyä ja niin kuin tutkimista ja tilanottoa ja sitä, koska niin kuin, mä oon kuullut tosi monelta mieheltä sitä, että niin kuin, saanko mä kommentoida mitään, kun mä oon tämmönen valkoinen heteromies. Ja sit jotenkin siitä vaan niinkö kaikuu se semmonen, niinkö, että mä oon hei kriisissä, mä en tiedä mitä mä saan tehdä ja mitä en. Ja jotenkin, no kyllä mä ymmärrän sen, koska viime vuodet on ollut vähän semmoista, että niinkö, naiset on ottanut ja raivannut tosi raivokkaasti tilaa mediassa semmoisille asioille, jotka on, niinkö, no ne on väärin ja niistä pitää puhua, mutta niinkö, jotenkin siinä samassa niinkö, me ollaan vähän niinkö jätetty valkoinen heteromies miettimään, että mitä hän nyt saa tehdä yksinään, ja se voi aiheuttaa monelle niin kuin paljonkin ahdistusta. Joo, ja siis sehän on helppo ymmärtää just sitä kautta, että se valkoinen heteromies on ottanut aika hyvin sen mediatilan viimeiset pari niin kuin 1000 vuotta, että se on ihan ymmärrettävää, mutta ehkä just sen, niin kuin, just sen inhimillinen puoli siitä, että ja en mä tiedä, sen musta tuntuu, että tämä jollakin tavalla tämä ongelma ei niin varsinaisesti, tai niin kuin, että mä oon saanut jotenkin onnekkaasti elää semmoisessa ympäristössä, että mä oon saanut läheltä katsoa sitä erinäköisten kehojen ja erinäköisten ihmisten ja erinäköisten äänien niin kuin sitä niin kuin tilan löytämistä ja muuta, että mun on ollut jotenkin helppo ymmärtää se, niin kuin, että tälle on niin kuin aikansa ja paikkansa, mutta että on vielä helpompi ymmärtää niin kuin nuorelle pojalle tai nuorelle miehelle, joka ei pysty katsomaan sitä vierestä, katsoo vaan median kautta just tota kysymystä, että enkö mä saa sanoa mitään tai mitä mun tunteet ja muuta, niin sitten, että miten me osataan ottaa se jotenkin sillä tavalla huomioon, että se backlash ei olisi niin voimakas, koska on täysin ymmärrettävää ja tarpeellista ja oikein ja hyvä, että se niin kuin media jaetaan nyt jotenkin uudella tavalla ja siinä niin kuin tapahtuu aaltoliikettä ja muuta, mutta että siis onhan tämä keskustelu ollut, tai on helppo kuvitella se, että miten, ja itsellekin tietenkin välillä, mutta että mulla on tämmöinen niin kuin huijauskoodi tässä, kun mulla on tämmöinen joku oma media, jossa kenenkään ei tarvitse katsoa tätä, jos ei kiinnosta, mutta että mä saan silti puhua. Niin se, että miten se tila löydetään takaisin, tai miten, koska tuskin kukaan niin kuin feministisillä äänillä tai antirasistisilla äänillä tai niin kuin sukupolvien moninaisuus äänillä puhunut ihminen on missään vaiheessa halunnut sanoa, että miehillä ei ole ongelmia tai valkoisilla miehillä tai valkoisilla heteromiehillä ei ole ongelmia tai heillä ei voi olla vaikeaa tai se ei voi olla niin kuin monimutkaista ja vaikeaa tai ihmisyyttä myös, mutta että sitten vaan tämän niin kuin mediatilan ja keskustelutilan uudelleen jakaminen on tehnyt vaan sitten vähän monimutkaisempaa. Niinpä. No, se on ihan mielenkiintoista nähdä ja mun mielestä noi on kysymyksiä ja asioita, jotka niinkö jää myöskin aika paljon niinkö asianomaisten kontolle tai sillä lailla, että niinkö mun mielestä se ei ole myöskään sukupuolen tutkijoiden tai feministien asia niinkö
niinkö sit määrittää, että niinkö, että se pitää tulla sisältä päin, että se muutos on tiekka aitoa. Niin, ja siis feminismihän niin kuin puhtaimmillaan puhuu myös sen puolesta. Niin, todellakin. Ja se, niin kuin toi Aimvitsanna-juttu on ehkä hyvä esimerkki siinä, että siinä kohtaa se niin kuin miesten tontin pienuus on helpoin ymmärtää, koska samalla laillahan esimerkiksi politiikassa tai julkisen katseen alla miesten tontti tai se, että miltä mies saa näyttää tai millä tavalla mies saa toimia, niin sehän on ihan saatanan kapea myös. Hmm. Mutta siitä ei oikein edes puhuta, että just toi niin kuin, että vaikka just jossain poliittisessa kehikossa, niin miehen on pukeuduttava pukuun, that's it. Ja se on tosi crazy ajatus, niin kuin 2020, että joku Sebastian Tynkkynen on ollut välillä silleen miesten oikeuksien puolesta taisteleva, niin kuin menemällä jonnekin eduskuntaan joku shortsit tai huppari päälle, ja sitten se on saanut paskaa siitä, että se ei ole pukeutunut niin kuin miehen täytyy pukeutua, niin sitten toi on vähän niin kuin keskustelu, joka on vielä about kokonaan käymättä. Niin, ja sitten sekin vedetään aina, että muistatteko ne yhdet pyöräilysortsit eduskunnassa, ja sitten se jotenkin vedetään tähän I'm with Sanna-keskusteluun, että no kyllä sekin herätti puhetta, mutta nyt on niinkö kyseessä vähän joku isompi ja vähän niinkö niin toisenlainen asia. Niin, tuohon naisasiaan niin. Siihen liittyy niin paljon sitä, niin kuin, joo, kyllä mä ajattelen, että miestenkin pukeutumiseen voidaan liittää sitä niin kuin uskottavuusargumenttia, mutta että se on naisiin liittyen, se on niin, kuin niin paljon syvemmässä ja niin paljon monitahoisempi. Että niinku, et se on vähän erilainen se keskustelu, mutta kyllä mä koen, että niinku, et siellä on paljon tilaa ja hyödyllistä keskustelua, varsinkin nuorille pojille, kun ne kasvaa aikuiseksi, niin jotenkin antaa niille ymmärrystä siitä, että hei, et sun ei välttämättä tarvitse näyttää tai niinku, ostaa niitä samanlaisia esteettisiä todellisuuksia, niinku, kun se on aika kapea, mitä meille näytetään. Mm. Ja sit kun mennään johonkin niinkö tunteista puhumiseen ja tuommoiselle tasolle, niin se on mielenkiintoista sitten, että mitä sieltä tulee ja millaisia puheenvuoroja. Joo, ja sitten kaikki se kritiikki, mitä voidaan liittää niin kuin esimerkiksi naisten lehtimediaan tai naisten medioihin, mitä on ollut, niin kyllä siinä on muistettava se, että naisilla sentään on ollut se. Niin kuin, että siellä on ollut tosi paljon haitallista kuvastoa, siellä on ollut tosi paljon niin kuin haitallisia ajattelumalleja, mitä naisille on myyty ja mitä naisen pitää olla ja kaikki kosmetiikkateollisuus ja kaikki se, mutta silti naisilla on ollut se media-alusta, missä on puhuttu tunteista ja missä on puhuttu vaikeista asioista, että kyllähän sitä on ollut miehille paljon vähemmän. Ja se kuvasto on viime vuosina kehittynyt niin on todella nopeasti, että jotenkin kyllä mä sanoisin, että myös naisten lehdet on kehittyneet nopeammin sitten kuin ehkä miehille suunnattu. Joo, se on kyllä ollut yksi niin kuin, jotenkin silleen inspiroiva pieni semmoinen niin kuin vaan esimerkki ja pilkahdus siinä se, miten Alicia Keys yhtäkkiä vaan lakkas meikkaamasta niin kuin silleen isoissa julkisissa positioissa tai niin kuin silleen glamour-paikoissa, televisio-ohjelmissa ja niin kuin glamour-lehdissä ja muussa. Niin se oli niin kuin vaan silleen silmiä avaava niin kuin räjäyttää, että haa, miten pieni asia. Joo, mutta se oli tosi merkittävä asia, koska niin kuin mäkin sain siitä, mä en käytä kosmetiikkaa juuri lainkaan, niin mä sain siitä paljon tukea, että hei, mä voin tehdä näin. Joo. Ja mä voin tulla tänne Karlen talk showhun ilman meikkiä. Joo. Ja se on ihan fine. Mutta sitten samaan aikaan jotenkin pitää myöskin muistaa se, että se kuvasto on kuitenkin tuotettu aika niinkö tiettyjen ihanteiden mukaisesti. Ja niinkö, sitten pitää miettiä myöskin sitä puolta, että miten sä saat, miltä sä saat näyttää ilman kosmetiikkaa. Samalla lailla kuin kehoasioissa on kritisoitu sitä, että joo, meillä on tullut moninaisempaa kuvastoa, mutta se on silti tiettyjen kauneusihanteiden niin määrittämää. Ja sitten, että ne kauneusihanteet on aika valkoisia, ne on aika keskiluokkaisia, ne niinkö luo kapeilta sektoreilta sillä tavalla, niin kuin, niin, että joo, se on ehkä laajentunut, mutta et vielä aika silleen kapeasti. Niin. Mutta ehkä se inspiroiva juttu just siinä Alice ja Keysissä on, että vaikka se sisältää paljon niitä uusia kysymyksiä ja paljon monimutkaisia asioita, mutta että se oli vähän semmoinen niin kuin keisarilla ei ole vaatteita tyyppinen juttu, että hei, näin pieni asia, että joku ei meikkaa, on kuitenkin näin iso poikkeus siihen, mitä on näytetty aikaisemmin. Mm-hmm. Niin se oli jotenkin tosi siisti. Ja se on vienyt siihen suuntaan, että
että nythän on semmoinen trendi, että ei puhuta niin paljon meikeistä tai niinkö, että tosi moni niinkö tämmöinen influensseri on alkanut puhumaan ihon hoidosta ja sen kosteuttamisesta ja niinkö tommosista jutuista, että just niinkö, joo, iso vaikutus, mutta sit saaks kuitenkaan se meikitön iho olla vaikka iho-ongelmainen. Niin, Saako sulla olla akne tai saako sulla olla niinkö, vaikka psoriasis? Tai ja tuossakin tuo sukupuoliasia, että millainen asia akne on miehille versus akne on naisille, niin kuin vaikka julkisena kuvana. Mm. Niinpä. Et tuolla on niin kuin silleen YouTube täynnä tutoriaaleja tytöille siitä, että miten sä peität täydellisesti sun aknen ja miten sä niin kuin naamioit itsesi sellaiseksi niin kuin sinulla ei olisi aknea. Mm. Ja ei poikien niin kuin oikein edes tarvitse ajatella sellaista asiaa. Mm. Niinpä. Ei sillä, etteikö se voisi olla ongelmallinen tai etteikö se voisi olla vaikea tai raskas asia, mutta se ei silti ole asia, jossa opetetaan, että näin piilotat sen. Kyllä mä uskon, että mies oletetuille suunnattua. On sitä olemassa, mutta se on kulttuurisesti vaan niin paljon pienempi. Niin. Että siihen naisen olemassaolon ja naisen... Niin kuin, mitä naiselta oletetaan, niin se on niin paljon syvemmässä ja niin paljon jotenkin väkivaltaisempi se oletus. Mm. Mutta sitten toisaalta taas niinkö maskuliiniseen kehoon oletetaan muita asioita. Niin, sepä. Ja asetetaan muita asioita. Joo, ja siis just toi. Niin kuin, on se kiinnostava ehkä seuraavan polven keskustelu sitten, kun näissä... Monissa muissa niin kuin poljettujen vähemmistöjen ja naisten asioissa ja monissa muissa asioissa on päästy vähän eteenpäin, niin sitten niin kuin, toivottavasti ja pikkuhiljaa löytyy tilaa myös silleen, että minkälaisissa kaikissa asioissa sitä niin kuin miehen olemista on runnottu ja niin kuin, silleen. Mutta jotenkin mä tosi usein niin kuin, koen semmoista vähän niin kuin, turhautuneisuutta näistä asioista, että eikö me nyt jo päästä eteenpäin, että jotenkin niin kuin, jotenkin, että eikö me nyt päästä jo eteenpäin puhumaan vaikka niistä Fortumin energiahässäköistä, mutta sitten noi on semmoisia asioita, jotka varsinkin nuorille luo tosi paljon painetta, ja ennen kuin sä pystyt niinkö suuntaa sun energiaa muihin asioihin, niin sun pitää käsitellä sun epävarmuudet ja ne asiat, niinkö ne paineet, jotka tulee yhteiskunnasta, ja niin kuin ulkoa päin, että miten sä niin kuin vähän niin kuin pystyt blokkaamaan ne ja miten sä suhtaudut niihin. Niin jotenkin sen takia mä koen ne hirveän tärkeiksi asioiksi, varsinkin niin kuin nuorille suunnatussa mediassa. Ja toihan on varmaan niin kuin se, eikö me jo päästä eteenpäin kysymys, niin sen tietty vaikeushan on varmaan se, että kun se viimeinen steppi on vähän niin kuin, että se ei ole enää kollektiivinen. Että jollain tavalla se viimeisen askeleen jokainen ottaa jossain määrin itse. Että me pystytään kollektiivisella keskustelulla auttamaan tiettyyn pisteeseen asti. Ja niinku kertomaan, että, tai niinku tekemään selväksi, että jotkut asiat on ongelmia ja jotkut asiat niinku pitää muuttua. Ja joissakin asioissa on rakenteellisia ongelmia. Mutta et sitten just vaikka joku puhutaan vaikka jostain miesten tunteiden käsittelypaineista. Tai siitä, että minkälaisia tunteita mies saa näyttää tai mistä sen saa puhua, niin ihan sama kuinka paljon me puhutaan siitä ja kuinka paljon me niin kuin annetaan kaikkien ymmärtää keskenämme, että se on ongelma ja siinä pitää tehdä toisin, niin se viimeinen steppi on sitten otettava itse. Että sitten on uskallettava itkeä julkisesti tai sitten on uskallettava niin kuin olla ei jotain tai olla tyytyväinen omaan kehoonsa, joka ei ole lihaksikas tai mitä tahansa. Mm. Et se on niinku sitten ehkä se viimeinen, tai se vaikein asia siinä, että kun se viimeinen askel ei ole enää kollektiivinen. Mm. Ja että miten me... Mutta se yhteisen tuki. Niin, ja se yhteisön validointi siitä, että se ongelma on oikea tai jotain muuta. Niinpä, ja tällä hetkellä se yhteisön tuki tosi monelle ikävä kyllä löytyy vaan sieltä sosiaalisesta mediasta. Niin kyllä se niinkö, mä näkisin, että niinkö Raren kaltaisia medioita saisi olla oikeasti enemmän, ja niinkö on niitä nyt sen kaltaisia tahoja syntynytkin, mutta, ja ollut, mutta esimerkiksi jotkut Demin kaltaiset mediat, niin ne on ihan kultaa, arvokkaampia, niitä saisi olla enemmän, ja moninaisemmin, että ne on sillai
semmoista nuorisotyötä tietyllä tapaa. Niin. Ja ehkä mä jotenkin henkilökohtaisesti nostan sen Raren vähän irti siitä niin kuin jotenkin demikulttuurista jostain, tai mä näin sen, että niin kuin, ehkä se johtuu myös siitä, että mä oon aikoinaan ollut aikakausilehdissä töissä ja ollut niissä aikakausilehtikustantamoissa ja nähnyt paljon, miten sitä toimii, että esimerkiksi joissain, niin kuin, mä olin aikoinaan siinä Veli-lehdessä, joka oli se Trendin miesten lehti, niin sen olemassaolon yksi perusta oli se, että tietyille mainostajille ei ollut mediaa, jos ne mainostetaan, että ei siinä välttämättä ollut niinkään kyse siitä, että halutaan voimaannuttaa miehiä tai tarjota miehille jotain asioita, vaan että siellä on se mainostaja, joka haluaa puhua miehille, niin toi on ollut mulle vähän se pihvi ton niin kuin jonkun kaupallisen median kanssa, ja yhtään väheksymättä sitä, kuinka paljon Demi on niin kuin tyyliin pelastanut ihmishenkiä vuosien varrella, mutta siinä on ollut omat ongelmansa siinä lisäksi ja muuta. Mutta se, miksi mä tykkään, miksi mä haluan nostaa sitä Rare-asiaa, on se, että Raressa tuntuu olevan myös se henki, että se ei ole pelkästään itseisarvo sen, että sen ainoa pointti ei ole olla se, että Rare on olemassa, vaan sen pointti on olla muistuttaa myös, että keskustelua pitää olla ja näitä medioita pitää olla, että sen niin kuin tarkoitus on samalla, kun se kehittää itseään ja niin kuin tietyllä tavalla menee itse eteenpäin, niin sen tarkoitus on vähän niin kuin auttaa muita synnyttämään omiaan tai synnyttää lisää sitä vastaavaa toimintaa. Mm. Joo, näin mäkin koen. Kerro siitä, kun se on aika iso juttu, se uutisraivaajan juttu, minkälainen prosessi se oli, mitä teitä pyydettiin tai minkälaiseen juttuun te osallistuitte, te siis voititte, nyt sitten on 2 vuotta? Vuosi. Niin te voititte Helsingin Sanomien uutisraivaajakilpailun, joka on kuitenkin 200, se on 250 000 euroa, että se on silleen paljon rahaa. Minkälainen prosessi ja projekti se oli? Vieläkin vähän semmoisia stressireaktioita syntyy, kun sanotaan sana uutisraivaa ja uutisraivoa. Ja, niin tosiaan se on Helsingin Sanomain säätiön, joka on tämmöinen niinkö, journalismia kehittävä säätiö. Ja sen perustaja, sen kilpailun perustaja on tämmöinen Tanja Aitomurto, joka opiskeli Stanfordissa, opiskeliko hän tohtoriksi tai jotain tämmöistä, vai tekikö hän jotain tutkimusta siellä. Ja hän oli huomannut, että Silicon Valleyssä kehitetään hienoja startuppeja, ja jotka ratkaisee maailman ongelmia, tai ratkoo maailman ongelmia, ja että niinkö tämä tämmöinen kulttuuri niin kehittää innovaatioita. Ja hän on taustaltaan toimittaja. Ja hän sitten toi tämän tämmöisen idean Suomeen, että hei, perustetaan tämmöinen innovaatiokilpailu, joka ratkoo tätä meidän isoa ongelmaa, joka on median murros. Elikkä ideana oli niin innostaa alan ihmisiä kehittämään niinkö innovaatioita media-alalle ja journalismi ajatellen, vaikka sitten kaikki, no jotenkin liittyy ehkä journalismiin, mutta ei ihan suoraan kaikki noin media-ala. Niin, no anyway, Vilma sitten näki Hesarissa, ihan paperisessa Hesarissa mainoksen ja totesi, että hei, että tämä voisi olla meille, että haetaan tähän, kun me oltiin haettu rahoituksia sieltä täältä, eikä mistään oikein tippunut. Siinä vaiheessa te olitte itse osannut määrittää, että me ollaan tekemässä tai me pyritään tekemään mediaa, jota me ei nähdä olevan. Joo. Ja niin kuin me ajateltiin, että me tehdään tämä anyway, että osallistutaan me tuohon tai ei. Mutta niin kuin koettiin, että tämä voisi sopia siihen kilpailuun. No sitten siellä oli niin kuin tämmöisiä mini-pitsaustilaisuuksia, missä pitsattiin niinkö, eri uutisraivaajan niinkö, tämmöisille mentoreille ja niinkö arvioijille näitä ideoita, ja sitten ne auttaa, niinkö, ne vähän kyseenalaistaa sit sitä ideaa ja sitten miettii, että mihin suuntaan sitä kannattaa lähteä ennen kuin lähettää sen niinkö hakemuksen sinne kilpailuun. Ja siinä vaiheessa mä olin ihan vielä tosi syvällä VR-virtuaalitodellisuusasioissa, joka oli mun graduaiheena, on yhä edelleen, mutta niinkö,
mä jotenkin ajattelin, että se voisi olla joku semmoinen innovatiivinen asia, mitä kehittää journalismin saralta. Ja sitten mä muistan ihan ensimmäisissä tilaisuuksissa, kun me kerrottiin tästä ideasta, niin Tanja heti oli silleen, että ei, että VR, se on vielä niin kuin lapsen kengissä, että sen aika ei ole vielä. Ja se on superkallista, ja se oli nähnyt siellä Stanfordissa, että miten kallista se oikeasti on ja missä, mikä se tila oikeasti on. Ja no sitten luovuttiin siitä yhdestä jutusta, mutta niinkö, haettiin kuitenkin sillä kulmalla, että niinkö journalismia nuorille niissä muodoissa, joissa nuoret on tottunut sitä kuluttaa. No sitten siinä oli se hakemus, jonka perusteella valittiinko joku parikymmentä tai 40 tiimiä pitchaamaan se idea, ja sitten sen perusteella he valitsivat 5, muistaakseni, 5 tiimiä. Ja sitten siinä oli 1,5 vuotta aikaa ja 10 000 rahaa niinkö, kehittää sitä ideaa 1,5 vuoden ajan, ja sitten meillä oli aina niinkö, vähän niinkö tiettyjen aikajaksojen niinkö välillä jotain mentoreinteja, ja sitten sit meillä oli semmoisia mini-pitchaustilaisuuksia, joissa me esiteltiin sitä, että miten tämä on nyt kehittynyt, ja siellä niinkö opetellaan pitchaamaan, että se on aika semmoista startup pöhinä meininkiä, ja sitten siellä kävi niinkö jotain enkelisijoittajia vähän niinkö katsomassa niitä ja niinkö kommentoimassa ja jotain muita tyyppejä, yrittäjiä ja tommosia. Ja se oli aika semmoista raivokasta. Minkä kokoinen porukka teitä oli siinä vaiheessa, kun te osallistuitte siihen? Oliko meitä 9 about, mutta lopulta se aika lailla tipahti niinkö sen idean kehittely ja niinkö semmoinen päivittäinen työskentely, minä ja Vilma sit otettiin koppi siitä. Ja kaikilla oli omia juttuja ja syitä, että miksi se meni sit silleen, mutta me mentiin vähän semmoiseen psykoosiin. Uutisraivaan ja psykoosiin. Joo, siis semmoiseen, että me ei puhuttu mistään muusta, me ei ajateltu mitään muuta, ja niinkö meidän työajat oli semmoisia, ei meillä ollut mitään, niinkö homma lähti ihan lapasesta niin sanotusti. Ja sitten sen aikana me tuotettiin niinkö joku 40 sisältöä, 3 fyysistä tapahtumaa, vai 4 fyysistä tapahtumaa. 2 oli semmoista vähän niinkö chillailumeiningillä, että tulkaa meidän kaa hengaa ja niinkö ilmoittakaa itsestänne, jos te haluaisitte tehdä jonkun sisällön tai jotain tuommoista. Ja sitten 1 oli semmoinen ilmastoahdistuspallo-niminen. Tampereen torille rakennettiin semmoinen jäätävän iso ilmastoahdistuspallo niinkö maatalousjätteestä syntyneestä muovista ja niinkö kutsuttiin ihmisiä purkamaan heidän ilmastoahdistusta tähän palloon. Mä halusin tehdä semmoisen dokumenttikokonaisuuden ilmastoahdistuksesta, niin sitten me niinkö jotenkin kelattiin, että hei, tuodaan tämä jotenkin fyysiseen muotoon vielä. Sitten meillä oli 1 semmoinen isompi tapahtuma Kuivaamolla, missä me haluttiin yhdistää niinkö kestävän kehityksen puheenvuoroja, niinkö nuorten tämmöisiä keynoteja ja sitten ballroom-kulttuuria. Että se oli vähän semmoinen TED Talk kohtaa klubin. Ja niinkö. Joo, se oli 1,5 vuodessa rutistettu aikaisemmin. Ja paljon oli sitten se niinku ihan, monta ryhmää oli sitten siinä ihan viimeisessä vaiheessa, kun te saitte tietää voittaneenne. Niin kuinka moni jännitti loppuun asti? Mm,
Kyllä siinä oli kaikki vielä 9 niinkö. 9. 9 jännittämässä, että kyllä me silleen loppuun saa. Ei, siis mä en tarkoita teidän ryhmää, vaan sitä niin kuin ja kilpailua, että kuinka monta ryhmää siellä oli loppuun asti sen. 5. Joo. Ja oliko ne muut jotenkin silleen, kokisit sä, että ne muut oli aikuisempia tai ammattimaisempia? Joo, ja siellä oli tosi isoja nimiä niin kuin journalismin kentältä ja niin kuin semmosia, se, siis oli se, me oltiin ihan vauvoja. Uskoitteko te omiin mahdollisuuksiin? Tai näyttekö se silleen todennäköiseltä tai mahdolliselta? No se poliittinen ilmapiiri sillä hetkellä oli meille tosi suotuisa. Nuoret oli kaduilla. Greta Thunberg oli semmoinen, kaikki vaan puhu siitä koko ajan. Kaikki puhu nuorista jostain syystä koko ajan. Ja ilmastosta, ilmastonmuutoksesta. Et me ajateltiin, että niinkö, et nyt tämä on ainakin suotuisa, tää, niinkö, mitä niinkö meidän ympärillä tapahtuu. Ja niinkö, jotenkin tämä hetki on varmaan silleen, sen niinkö näkökulmasta oikea. Mutta jotenkin eihän sitä silleen, kun siellä on keski-ikäisiä, jotka on tehnyt niinkö työkseen media-alalla asioita ja tutkinut niitä. Niinkö, yksikin ryhmä oli täynnä jotain yliopistotutkijoita. Niin on se vähän silleen, minä tässä gradu-opiskelijana ja Vilma oli just valmistunut AMKista ja niinkö, me oltiin ihan vauvoja. Että jotenkin. Mutta ehkä toi niinku, yksi niistä syistä, miksi mä olin niin innoissaan siitä, että voititte sen, oli myös just se, että niinku, et joo, joillakin saattoi olla analyyttisempi niinku lähestyminen siihen, mutta sitten teillä oli ehkä vaan silleen niinku aidompi tai niin kuin silleen, että teille se lähti siitä jostain niin kuin just siitä ilmastoahdistuksesta, jostain sisäsyntyisestä tarpeesta tehdä jotain, eikä analyysistä, että näin tämä pitää olla. Joo, ja niin kuin se energia, millä me raivotettiin sitä kaikkea, ja se energia ja se intensiteetti, mitä me laitettiin siihen demokauteen, niin se on, mä en usko, että mun elämässä tulee enää koskaan tapahtuu mitään vastaavaa, että se oli jotain. Mä muistan, että mä näin viime syksynä jonkun mun lapsuuden ajan ystävän, joka oli seurannut vaan niinkö silleen somesta, että mitä tapahtuu. Ja mä en ollut nähnyt häntä moneen vuoteen, niin hän vaan kommentoi, että niin te teette siellä jotain suurta taidetta siellä Tampereella. Että se varmaan näyttäytyi myös niinkö ulospäin aika semmoiselta raivokkaalta meiningiltä. Tuliko se uutisraivaajan kautta vai oliko se niin kuin teidän oma ajatus nyt sitten se, että se on vähän niin kuin jaettu 3 vuodelle se? 2. Kahdelle, niin just. Ja se tuliko se uutisraivaajalta vai oliko se teidän? Joo, tai siis niin kuin, että kyllä sen ilmeisesti saisi jakaa niin kuin pidemmällekin ajalle. Mutta jos mä oikein muistan, niin 2 vuotta on se aika, mitä he vaativat. Ja mun mielestä se on ihan tosi hyväkin. Okei, te olette nyt about puolessa välissä. Jep. Mikä fiilis? Paljon on duunia. Okei. Ja se, että me päästään niin sanotusti omille jaloillemme, niin tosi paljon on duunia ja on ratkottava aika paljon kysymyksiä, että miten, niin kuin, että mihin suuntaan me lähdetään tai mihin suuntiin ja että miten, mitkä meidän ansaintamallit on ja mihin me lähdetään keskittymään. Mutta vielä ne nuoret ja kestävä kehitys ja sosiaalinen media on semmoiset, mistä me halutaan pitää kiinni ja sitten semmoinen laadukas tieto, sisältö. Onko jotkut asiat, mitä te etukäteen kuvittelitte, että tämä tulee olemaan tärkeää tai tämä tulee olemaan iso juttu, niin tippunut pois tai toisinpäin? Onko tullut jotain sellaista, että okei, tällä on selkeästi paljon suurempi merkitys kuin mitä me osattiin ajatella? No me jotenkin ajateltiin silloin, että joo, että meidän pitää varmaan tehdä joku appi, että kun toi on innovaatiokilpailu ja kaikki startupit tuntuu olevan jotain siistejä appeja, niin meidän varmaan pitää luoda joku semmoinen oma sosiaalinen media tai jotain semmoista maagista. Niin se tipahti aika silleen, ja se on nyt kuopattu aika hyvin. Että et ei ole mitään järkeä niinkö
alkaa tekemään alusta asioita, jotka on jo niinkö olemassa. Totta kai niinkö on, niinkö, että mä näen ongelmalliseksi sen, että niinkö, me ollaan riippuvaisia Facebookista, me ollaan riippuvaisia TikTokista ja kohta YouTubesta. Ja ne on semmosia niinkö yrityksinä tosi ongelmallisia. Mm. Ja niinkö ne aiheuttaa tosi paljon pahaakin tähän maailmaan. Ja niinkö siellä taustalla saattaa olla semmosia voimia, mistä me ei edes tiedetä, esim. Jostain TikTokista ja tommosesta. Niin joo, mä näen sen. Mut sit samaan aikaan mä näen sen, että jos me ei tehdä siellä ja jaeta siellä meidän sisältöjä, missä ihmiset kuluttaa mediaa, niin ei meillä ole mitään niinkö chanssia saada meidän ääntä edes vähän kuuluvia. Mihin medioihin ja alustoihin teidän energia menee tällä hetkellä eniten ja minkä ikäiset teidän niin kuin kohderyhmät on tai ketä te haluatte tavoittaa ja ketä te tavoitatte? Mm. No, me haluttaisiin tavoittaa kaikki ihmiset, jotka on kiinnostuneita niinkö kestävyydestä ja kestävästä maailmasta ja siitä, että maailmaa rakennettaisiin sen kantokyvyn mukaisesti. Mm. Että semmoiset niinkö ehkä aktiiviset maailmasta kiinnostuneet ihmiset on sitä niinkö helpointa kohderyhmää ja yleisöä, mitä me tavoitellaan. Mutta sitten totta kai se olisi siistiä löytää myös niitä tyyppejä tai tavoittaa niitä tyyppejä, jotka jää ton ryhmän ulkopuolelle. Mm. Tällä hetkellä IG:ssä mä sanoisin, että noin 20-30-vuotiaat naisoletetut pääkaupunkiseudulta on semmoinen ryhmä, joka on löytänyt meidät ja jotka niinkö seuraa meitä intohimoisimmin. Mutta sitten myöskin, niinkö, koska me saatiin niin paljon näkyvyyttä meidän niinkö alan piireissä, niin myös siellä on paljon toimittajia ja niinkö AD-tyyppejä, valokuvaajia, semmoisia ihmisiä, jotka toimii media-alalla. Ja mikä on siis huippuu, koska sitä kautta pääsee vähän niinkö vaikuttaa. Ehkä. Joo, mä luulen, että se voi olla yksi niinku tehokas tapa teille, että kun teidän voi olla, tai uuden median on niin saatanan kallista ja vaikeaa saavuttaa isoja kohdeyleisöjä, niin se, että olette tavoittaneet toimittajia, niin se on teille yksi tapa niin kuin ujuttaa sisältöjä tai ajattelua jonnekin muualle. Ehkä se tuo sitten sen, että ette voi olla liian mustasukkaisia, jos te näette jossain jotain, minkä te koette, että te olette kaivannut esiin. Kyllä me vähän ollaan, mutta ei nyt sillä lailla, se on vain siistiä. Ja me just saatiin rahoitus media-alan tutkimussäätiöltä. RareX Diversity-hankkeelle, jossa me luodaan työkalu tai semmoinen opas siihen, että miten voidaan luoda lähtökohtaisempaa, moninaisempaa mediaa ja mitä asioita kannattaisi ottaa huomioon, kun niitä aiheita käsitellään niin kuin vaikka henkilökuvissa. Et jotenkin se semmoinen mediaan vaikuttaminen on yksi iso juttu, ja me haettiin sen takia ISN-näänkin, että me päästään vähän niinkö sinne. Mutta sitten samaan aikaan on ne niinkö sosiaalisen median vaikuttajat, joihin me haluttaisiin vaikuttaa sillä tavalla, että niinkö pystyttäisiin vähän niinkö laajentaa ymmärrystä siitä vastuunkannosta ja vastuullisen median tuottamisesta, koska oikeasti niinkö, ketkä niinkö tuottaa sitä tietoa, vaikka meidän nuorille on ne niinkö sosiaalisen median vaikuttajat, ja nehän on niinkö niitä NS-toimittajia tai toimijoita, joihin kannattaa yrittää sitten jotenkin, en mä tiedä, saada yhteys. Joo, ja toi on ollut siis yksi asia, jota mä oon miettinyt paljon myös, on toi sosiaalisen median vaikuttajat, kun ne on yksittäisiä tekijöitä, ja siinä vaiheessa, kun se toimeentulo alkaa tulla sieltä, niin sitten on hankalampaa ja pelottavampaa ja kalliimpaa sanoa ei esimerkiksi yhteistyöajatuksille, niin sitten näkee sitä, että on toimijoita, joiden meiningissä on selkeästi nähtävissä se, että on hyvät tavoitteet ja hyvä meininki ja kaikkea, mutta sitten kun se Zalando tai mikä tahansa lähestyy, niin sitten on saatanan kallista ja vaikea sanoa ei. Mm. Että kun ne rahat voi olla silleen, että ne voi olla silleen toimeentulo moneksi kuukaudeksi. Niin, ja siis sepä just, että nyt viime aikoina on nähnyt semmoisia ihan huipputyyppejä Zalandon mainoksessa,
joista mä tiedän ne tyypit ja mä tiedän, mitä ne niinkö vie eteenpäin. Ja mä tiedän, että ne varmaan sisimmissään vastustaa niinkö sitä, mitä Zalando esimerkiksi tuottaa ja tekee. Ja millaista kuvastoa niinkö sillä tuotetaan ja mihin sillä pyritään. Mutta sitten mä ymmärrän samaa aikaa, että oikeasti sun on syötävä. Niin. Ja sun on saatava rahaa säästöön, jos sä haluat niinkö, vähän niinkö selkänojaa itsellesi. Et jotenkin, kyllä mä niinkö tajuun sen, mutta samaan aikaan mä oon niinkö vihanen, en heille, vaan ehkä tälle systeemille. Niin. Joo, ja niinku, jotta tämä ei niinku kohdistu johonkin yhteen suuntaan, niin niinku ehkä on tervet jotenkin mainita se, että Zalandosta puhutaan nyt tässä vähän niinku pienellä alkukirjaimella, että kyse ei ole Zalandosta, vaan kyse on niinku tietyllä tavalla kulutuskulttuurista. Niinpä, ja kyse on niinku siis silleen, en mä tiedä, onko Zalando paras esimerkki ehkä esimerkiksi niinku tällaisesta niinku kertakäyttömuodista ja siitä ajatuksesta, mutta kyllä Zalando varmaan niinku yksi iso toimija tässä meidän niinku silleen kulutushysteeriassa on. Niin, tai oli se joku muu verkkokauppa, niin, tai niin. Ihan sama, tai niinku, että en mä silleen nyt ole silleen siinä paha Zalando. Joo, ei se ole se pointti. Niin, tai siellä kukaan, on varmaan tekee, niin, tai kukaan niistä, joka tekee Zalandon kanssa töitä, että ne on vaan niitä nousevia esimerkkejä sit laajemmista ongelmista. Niin, ja niinkö, että esimerkiksi mallit, jotka tekee töitä siellä, jotka on tehnyt varmaan tosi paljon töitä sen eteen, että he saavat niinkö tehdä sitä työtä, niin niinkö, että jos sä niinkö rupeat vaan sanelemaan, että hei, mä teen vaan vaikka uhanalle. Niin. Että mä teen vaan tosi vastuullisille toimijoille, niin alkaa olla aika pieni niinkö se... Se, että kelle sä, se ryhmä, kelle sä voit sitten tehdä. Joo, ja mä oon nyt saanut ensimmäisiä silleen sisältöyhteistyö- tai yhteistyöehdotuksia jostain, niin kyllä mä oon tosi paljon, vielä ei ole tullut sitä ongelmaa, että tähän mennessä taitaa olla kaikki, jotka on ollut yhteydessä, on ollut sellaisia, joihin mun on ollut niin kuin helppo olla ainakin lähtökohtaisen kiinnostunut. Ihan kaikki mä en ole suostunut, on ollut sellaisia, joissa niin kuin tarjottu rahaa ja pyydetty asiaa ja kohdannut ja muuta, mutta on joutunut miettimään sitä, että mitä jos sellainen toimija, jonka toiminnasta mä en isossa kuvassa dikkaa, tarjoaisi mulle niin paljon rahaa, että se turvaisi mulle vaikka tämän tekemisen moneksi kuukaudeksi eteenpäin. Niin sitten... En mä tiedä, kyllä mä nyt ehkä niinku yritän vaan koko ajan niinku silleen bodata semmoisia lihaksia, että uskaltaa sanoa ei tai on pokkaa sanoa ei tai niinku, että ahaa, mä oon ennenkin pärjännyt ilman tällaista, nyt mä kyllä edelleen sanon ei, mutta nämä on tosi tosi monimutkaisia asioita ja nämä on niinku uusia ongelmia, jotka tulee siitä, että jokainen tekee itselleen, eikä siinä ole sitä mediaa, eikä ole palkkaa, eikä ole niitä asioita, mitkä aikaisemmin toimittajilla on ollut. Ja sitten se on ehkä ollut myös semmoinen juttu, että toimittajat on välillä kattonut vähän nenää pitkin niin kuin nuoria tekijöitä, että te suostutte mihin vaan. Helppohan se on sanoa, jos on kuukausi liksa. Niin nimenomaan. Ja niin kuin, että mä itsekin olen nuorena tehnyt promootiotyötä varmaan maailman yhdelle epävastuullisimmalle yritykselle, joka on niin kuin, käyttänyt hyväksi mun kehoa, mun nuorta kehoa ja sitä, että miltä mä näytän ja miten mä niinkö lähestyn ihmisiä. Mut sitten samaan aikaan se on ollut niinkö... Mä oon saanut sen työn helposti. Mä kyllä hain myös niihin muihin työpaikkoihin, esim. Jonnekin Fonectalle, missä mun kaikki kaverit oli, mut mua ei pyydetty edes työhaastatteluun. Mut niinkö... Mä niinkö ajattelen sen sillä tavalla, että sekin duuni on rahoittanut tämän, että mä voin tehdä nyt raree. Ja nyt mä voin olla silleen, että kun mä saan jonkun kummallisen viestin IG-chattiin, että hei, haluatko mainostaa korujamme? Nämä on tehty Kiinassa, saat $300. Sitten on silleen, ei kiitos. Et nyt mä voin tehdä sen. Niin. Mutta silloin mä en voinut tehdä sitä, koska mä tarvitsin sen rahan, vaikka että mä pääsen vaihtoon tai että... Mitä ikinä. Joo, tämä on siis tosi tosi jännää. Kaikki niin kuin, tuntuu välillä, että sekä poliittisen rakenteen että niin kuin, markkinatalouden ja tämän, niin kuin, meidän silleen, arkistruktuurien kritisoiminen on välillä niin kuin, tosi, että se on silleen, tosi tanssahtelua, että saa olla kieli keskellä suuta, ettei kukaan niin kuin, koe sitä henkilökohtaiseksi kritiikiksi. Koska nämä koskettaa meitä kaikkia ja se, että meillä ei ole vielä perustuloa, me ollaan kaikki niin kuin jollakin tavalla epäturvallisessa tai turvattomassa tilanteessa, jossa niin kuin asiat on tosi monimutkaisia. Ja se on niin kuin... Mutta eikö se ole ihanaa, että me ollaan kaikki tässä samassa suossa? Niin, ehkä se on.
Joo, se vaan tuottaa sitten sellaisia, että välillä niin kuin vaan näkee sellaista, jos tulee itsellä tosi vaikeaa tai silleen, niin kuin, en tiedä, onko se epämukava oikea sana, mutta tulee sellainen olo, että jossain joku ihminen, joka on jo tilanteessa, joka millä ikinä tavalla niin kuin pystyy olemaan tilanteessa, että ei tarvitse suostua tiettyihin asioihin, kritisoi niitä, jotka tekee jotain muuta, niin kuin silleen tosi niin kuin, silleen jotenkin pilkallisesta positiosta, niin sitten se tekee siltä, että hei, nämä on paljon monimutkaisempia asioita. Mä haluan nähdä, mitä tapahtuu, kun meidän rahoitus loppuu, ja jos me ei olla löydetty seuraavaa jotain rahoitusta, joka on niin kuin vastuulliselta taholta, niin mitä meillekin käy. Että sitten tulee niin kuin Rare Ex Fortum. Joo, terveisiä olette Fortumille, voitte sitten soitella niin, että odotamme, vuoden päästä. Että vuoden päästä meillä on rahat loppu, että sitten soitellaan. Te olette nyt tehnyt vuoden, mitä sä haluaisit, että toka vuosi olisi, mitä eka ei ollut? Tai missä sä haluaisit, että te kehitytte, tai mitä tekisitte paremmin, tai mitä sä haaveilet? Tämähän vuosi on ollut ihan jäätävä, että meillä oli isot suunnitelmat, että me lähdetään festareille, meidän piti olla provinssissa ja ties missä, ja niinkö sen punk-dokkarin piti vihdoin onnistua keväällä, mutta se meni puihin, ja niinkö oli niinkö, mutta tietyllä tapaa mä oon tosi kiitollinen koronalle, en sillä, että se olisi mitenkään hieno ja mahtava asia, mutta niinkö, ja se on vaikeuttanut meidän elämää tosi paljon, mutta se on vienyt niinkö semmoiseen, tietyllä tapaa semmoiseen alkupisteeseen, että on pitänyt kelata, että mikä nyt on tärkeää ja mikä tämä meidän tehtävä on ja miten me voidaan niinkö, mitä meidän pitää tehdä. Että vähän silleen jollekin semmoiselle, niinkö, että pitää palata niinkö takas maan pinnalle. Että jotenkin joo, sä oot just voittanut sen 400 000 ja nyt sä voit toteuttaa ne sun isoimmat unelmat, mut sitten tuleekin korona ja sit pitääkin kelata, että hei, että no, mitä mun pitää oikeasti tehdä. Ja se, että me mentiin TikTokkiin viime keväänä, oli varmaan semmonen yksi muuvi, joka tapahtui koronan takia, niin tai sen ansiosta, koska jengillä oli tylsää, ja sit TikTok räjähti sen takia. Ja jotenkin me ollaan sitä kautta saavutettu oikeesti sellaista sen ikäistä yleisöä, jota me halutaan saavuttaa, niitä 14-vuotiaita. Ja nyt tuli pari viikkoa sitten Hesarin yksi kolumni, en muista kirjoittajaa, kuvaili itseään keski-ikäiseksi mieheksi, kertoi siitä, että miten hänen 14-vuotias tyttärensä pauhaa ruokapöydässä Fortumista ja transoikeuksista ja tommosista jutuista. Ja niinkö, jotenkin sen kolumnin jälkeen tuli vain semmoinen tosi kiitollinen olo, että niin, että hyvä korona. Että niinkö, tää on niinkö se, mitä meidän oikeasti pitää tehdä. Meidän pitää saavuttaa ne 14-vuotiaat ja niinkö sytyttää niiden kriittinen niin ajattelu niinkö palamaan. Toi on se koko ajan, mihin mä niin kuin alan, mä en halua mennä kyyniseksi siihen, että niin kuin jotenkin oman ikäiset ja niin kuin me jo silleen vähän niin kuin aikuisten maailmassa olevat ihmiset oltaisiin jotenkin niin kuin lost cause ja meidän kanssa ei voisi tehdä enää mitään järkevää, mutta kyllä mulla silti alkaa koko ajan palaamaan se, että kun mun omat lapset on silleen 15- ja 11-vuotiaat, että mitä me voidaan niin kuin isossa kuvassa, me vanhemmat ihmiset, jotka nähdään tämä meidän oma toiminta kestämättömän, niin mitä me voidaan niin kuin ujuttaa ja opettaa ja inspiroida silleen tosi junnuille sitä, että kun sitten kun ne on työelämässä, että edes ne tekisi asioita eri tavalla. Mutta toi on tosi kiinnostava esimerkiksi teidän tapauksessa, että te olette Raren-tekijöiden keski-ikä on 25+. 25. Jotain semmoista. Niin joo. Se, että miten te pystytte
Mä ajattelen, että teidän tekemisessä on aika nuori DNA siksi, että silloin kun te olette aloittanut sitä, niin te olette ollut vielä nuorempia kuin te olette nyt, ja siitä on säilynyt jotain asioita, mutta että sitten kun te esimerkiksi löydätte tapoja puhua junnojen kanssa TikTokissa, niin miten te pystytte haastamaan omaa tekemistä ja kehittämään teidän tekemistä niin, että se ei niistä junnuista rupeisi tuntua siltä, että, niin kuin, että heitä vanhemmat puhuu niille jotenkin silleen ylhäältä päin, vaan ne pystyisi kokemaan omaa omista juttuja sellaista, niin kuin, että tämä on tietyllä tavalla meille tärkeä asia, tyyppisiä asioita. No ehkä se, että me koitetaan koko ajan olla silleen aistit avoinna ja enemmänkin matkii nuoria tyyppejä, eikä sillä näyttää niille, että kattokaa miten siistejä juttuja me osataan tehdä meidän kalleilla kameroilla. Mm. Ei, vaan että katsotaan, että mistä ne nauttii, ja sitten antaa tilaa myös niille tyypeille, jotka niinkö puhuttelee nuoria. Mm. Et jotenkin semmonen niinkö, semmonen syvä kunnioitus oikeasti sitä ikäryhmää. Ja sitten just meillä on esimerkiksi nyt 18-vuotias harjoittelija, niin me usein nähdään, että hän on meistä se fiksuin ja että häntä kannattaa kuunnella. Ja just se lähtökohta, että kun tulee parikymppisiä tekijöitä ja ne on silleen, no mitä te nyt haluatte, että mä teen, tai miten mun pitäisi olla, tai sitten silleen, että ei, että mieti, että mitä sä haluat tehdä, mieti, mikä susta on siistiä, että ei me lähdetä ihan hirveästi ohjailemaan niitä juttuja, että miten sun pitää tehdä, vaan että me sitten autetaan siinä, että siinä ajattelussa, että sitten kun sä oot päässyt alkuun, niin kehitetään sitä, että miten sitä ajattelua voi jalostaa ja mitä näkökulmia sieltä saattaa puuttua ja niinkö totta kai sitten, että se on journalistin ohjeiden mukaista. Mutta toi just ehkä tuntuu, että se on tosi usein se ongelma, että jotenkin aikuisten näkökulmasta innostutaan ja keksitään nuorille pitäisi tai nuorten pitäisi tehdä tällaisia juttuja ja sitten niinku kustaan se homma siinä, että kuvitellaan tietävänsä, kun pitäisi just jotenkin onnistua antamaan niitä mahdollisuuksia tehdä niinku työvälineitä ja alustoja niille, että se sitten niinku, vaikka se olisi sit kuumottavaa ja vaikka se olisi välillä huonosti tehty ja muuta, mutta että niin, että ne nuoret itse tutkisivat sen, tai niinku meitä nuoremmat ihmiset itse tutkisivat sen, että miten ne haluaa tehdä niitä asioita. Ja mä saan aina semmoisen hyvän reality checkin tähän silleen, että tosi usein kun pyydetään jonnekin semmoiseen innovaatioseminaariin, niin siellä on aika semmoista vastassa semmoista, että hei, et sä tiedä mitään, ja tutkimukset osoittaa tätä, ja mitä sä oikein tuut puhua tänne, ja niinkö, että ei. Ja sitten on silleen, okei. Tai sitten, jos menee puhumaan vaikka ilmastonmuutoksesta ja niinkö siihen liittyvästä ekokriisistä, niin sieltä tulee semmoista vähättelyä ja semmoista, niinkö, että ei tää ole olemassa tää asia, tai on tää olemassa, mutta ei tästä kannata ahdistua, ja niinkö, että niin kuin semmoista ihme vastarintaa, niin sit muistaa ainakin olla tekemättä sitä. Niin, aivan. Mm. Itse. Joo, ja sitten se, minkä itse huomaa, on se, että niinku aikuisten maailma, lainausmerkeissä, niin se tuntuu aina mittaavan asioita tai innostuvan niistä, jotka on jo todennettu. Että vaikka se ei ole se tutkimus, mutta voidaan sanoa, että kun me ollaan ja me seuranneet onnistuneita projekteja tai menestyneitä asioita, niin ne on tehty näin. Ja sillä tavalla ei vaan, tai sillä tavalla syntyy tosi vähän niin kuin uusia asioita. Mm. Ja se on niin kuin, mikä mua on inspiroinut ja innoittanut tuossa teidän tekemisessä, on ollut se, että ihan sama, kuinka hyvin se onnistuu ja millä aikataululla, mutta että se, että siinä on ollut paljon sitä henkeä, että olette niin kuin pyrkinyt tekemään asioita, että miten tämä pitäisi tehdä ilman, että te olisitte katsonut, että miten tämä on tehty jo. Ja se on ollut musta tosi siistiä. Joo, ehkä siinä tullaan siihen lähtökohtaisuuteen, että me ajatellaan, että me ollaan itse nuoria tyyppejä, se on meidän lähtökohta, ja niin kuin me tehdään sen lähtökohdan avulla päätöksiä ja asioita, ja me unohdetaan ne NS-lähtökohdat, mitä niin kuin joku muu on yrittänyt tuputtaa ja sanonut, että hei, tämä on se oikea tapa tehdä. Mm. Se on tosi vaikeeta ja mä huomaan itse, että mä niin kuin jotenkin tosi usein yritän niin kuin, tai lankeen semmoisiin vanhoihin kaavoihin, mitä mulla on
opetettu joskus vuosia sitten, että näin journalismia kuuluu tehdä. Että niistä, niinkö, niistä kaavoista pääseminen on ihan tosi vaikeaa. Ja mä ajattelen, että niinkö, kun miettii vaikka kestävää kehitystä ja sitä, että millainen tarve meillä on muutoksille, niin se on se, että me ollaan vaan totuttu tekemään asioita tietyllä tapaa ja se muuttuminen sattuu aina ja sen takia herättää meissä semmoista reaktioa, että mä en halua muuttua. Mä en halua, että noin nuoret tulee ja muuttaa tämän yhteiskunnan. Mutta eikö se ole semmoinen ihan semmoinen jatkuva ainainen nuoret ei tiedä mitään. Joo, ja sitten nyt jotenkin tuntuu hassulta se, että musta tuntuu, että enemmän kuin koskaan aikaisemmin meidän pitäisi ymmärtää se, että ne, mitä me ollaan tehty tähän mennessä, ei selkeästi ole toimivia malleja. Että meidän pitäisi niin kuin koko ajan vähemmän ja vähemmän niin kuin tietyllä tavalla vedota siihen, että miten nämä asiat tehdään. Ja, tai että miten joku journalismi, että näin sitä on tehty ja näin sitä pitää tehdä, koska me samaan aikaan huomataan, että journalismi kiinnostaa junnuja koko ajan vähemmän ja vähemmän. Tai ainakaan se ei tapahdu siellä perinteisen journalismin tontilla, mikä nimenomaan niitä kiinnostaa. Niin sitten me voida vedota niihin asioihin, että miten sitä on tehty. Mm. Se oli tosi hassua. Mä olin toissa vuonna siellä mainonnan eettisessä neuvostossa, ja mun piti olla siellä 3 vuotta, se on niin kuin 3-vuotiskausi, ja sitten mä kävin siellä 3 kokousta, ja sitten mä olin silleen, fuck it, että tässä ei ole mitään järkeä, että niin kuin mainonnan eettinen neuvosto on silleen mainostoimistojen ja mainosalan joskus ysärillä perustava toimija, jonka pitäisi tsekata sitä, että mainonta on jollakin tavalla vastuullista ja järkevää, niin siellä ei puhuttu kulutuskulttuurista mitään, tai siellä ei puhuttu siitä, että niin kuin viherpesusta mitään, siellä ei puhuttu mitään sellaisista asioista. Ainoa, mistä sieltä enää puhuttiin, oli se, että niin kuin nuoret tytöt vasikoi muita nuoria tyttöjä, joiden blogissa ei ollut merkitty sisältöyhteistyö oikeastaan, annettiin jotain näpäyttäviä huomautuksia jollekin blokkarille X, kun hänen niin kuin #sisältöyhteistyömerkintä on ollut vastavalokuvan alla, ei sen yläpuolella blogissa. Ja niin kuin tällaista meininkiä. Ja sitten ei se, niin kuin, sit se oli aikuisia ihmisiä silleen, niin kuin kerran kuukaudessa käyttämässä kaikkien arvokasta työaikaa siihen, että niin kuin kritisoitiin jotain junnujen sosiaalisen median merkintöjä, ja kukaan ei pysähtynyt kysymään, että, niin, että onko tällä tekemässä jonkun niin kuin mainonnan eettisyyden kanssa mitään, että tässä on tämä firma, joka kertoo olevansa näin ja näin vastuullinen, vaikka 90% niiden liiketoiminnassa tulee tällaisista asioista. Joo, siis se on, toi on semmoinen ilmiö, minkä mä oon just huomannut innovaatioseminaareissa, että keski-ikäiset ihmiset kummastelee niin kuin nuorten käyttäytymistä ja niin kuin yrittää päästä siihen jotenkin kärryille ja niin kuin, että jotenkin, että hassua, että ne nuoret ei katso telkkaria ja tämmöistä niin kuin kummastelua, että sitten jotenkin niin kuin tulee vain semmoinen fiilis, että miksi te ette vaan kummastele itseänne ja teidän niin omaa käyttäytymistä, että me voidaan kummastella niinkö omaa menoamme ja niinkö kritisoida sitä, koska siis sehän toimii, on myös tutkittu sitä, että ihminen haluaa nähdä verrokkeja ja, niin jotenkin, ja peilata vahvasti itseään mediasta, niin että sillä lailla, että kehen sä vaikutat parhaiten, on sun oman ikäiset ihmiset. Niin tota, jotenkin mä toivoisin sit sitä, että niinkö, voihan se olla niin, ja että mä en vaan tiedä näistä kaikista jutuista, mutta niinkö, että tuntuu tosi paljon siltä, että se kulttuuri on niinkö nuorten kummastelua. Ja sitten jotenkin samalla tuntuu siltä, että esimerkiksi kun miettii jotain ilmastoasioita, niin se tuntuu hirveän turvalliselta vaan niin kuin syytää se raha nuorille ja olla sillä lailla, että hei, te voitte puhua tästä ja te voitte tuoda esiin näitä asioita, kun oikeasti niin kuin ne päättäjät, jotka on keski-ikäisiä, niin ne vois kummastella niin kuin omaa kulttuuriaan. Niin, ja siellä ne oikeasti vaikuttavat isot asiat sitten loppujen lopuksi kuitenkin tehtäisiin. Niinpä. Okei, sulla ei ehkä ollut hirveästi aikaa tai syytä tai inspiraatiota tai silleen motivaatiota miettiä tätä hirveästi, mutta mitä sä tekisit, jos Rare jostain syystä loppuisi tai Orna saisi fudut? Olen mä tota miettinyt. Totta kai. Että mitä mä tekisin? No tota, tällä hetkellä mä oon kiinnostunut
No mä oon aika hippi. Et mä oon kiinnostunut... niin, kiinnostunut luontojoogasta. Ja mä todennäköisesti nyt ehkä jopa kouluttaudun ohjaajaksi. Et mä oon siitä tosi kiinnostunut ja toivon, että mä voisin jotenkin nyt kun mä oon ahdistellut kaikkia ilmastoahdistuksella ja saanut jengiä ahdistumaankin varmasti, niin mä voin jotenkin jeesaa niitä. Niin kun alkaa purkaa sitä ahdistusta. Maksaa yhteisölle takaisin, niin kun alkaa purkaa sitä ahdistusta, minkä on itse aiheuttanut. Jep. Tosi hyvä strategia. Mut siis toisaalta mä näen ton, niin kuin, että toihan on tosi hyvä, että jos sä huomaat, että vaikka sun yritys on saastuttanut niin vuosikymmeniä, niin nyt syydä sitä rahaa sit siihen, että poistamiseen, niin poistamiseen, mitä jotkut yritykset tekeekin tosi paljon jo. Mut joo, mä ajattelin, että se on yksi, mitä mä ainakin tuun tekee, oli raraja tai ei. Ja kyllä mä varmaan jatkan tiedon tuottamista tavalla tai toisella. Ennen kuin mennään siihen tiedon tuottamiseen ja siihen, niin purretaan vähän vielä sitä joogajuttua. Ihan vaan siksi, siis tämä on mulle henkilökohtaisestikin kiinnostava. Mä oon viimeksi toissa iltana käynyt joogassa ja jooga antaa mulle jotain tosi paljon. Mutta et sitten tämä niinku joogaohjaajaksi kouluttautuminen on ollut tosi, ja tietenkin tämä on niinku myös tosi kupla-asia, että mä näen sitä tietyistä syistä tosi paljon ja niin edelleen. Mutta että kerro niistä syistä, miksi sä haluat tai miksi sua kiinnostaa mennä siihen. No, mä oon joogannut aika nuoresta saakka, ja ne ekat joogakokemukset on ollut aika väkivaltaisia, semmosia astanga-joogakoulukokemuksia, missä mun keho on väännelty asentoihin, mihin se ei vaan pysty menemään. Ja mut sitten sen jälkeen se tie on ollut aika semmoinen lempeämpi. Ja sen jälkeen, kun mä palasin sieltä mun vaihdosta, niin mulla oli aika syvä masennus, jonka jälkeen mä tutustuin niinkö vipassana meditaatioon ja joogasin ihan päivittäinkin. Ja siitä tuli osa semmoista arkea. Ja jotenkin niinkö semmoinen, että mä en enää ajattele, että se edes olisi mikään semmoinen harrastus välttämättä, vaan että se on välillä semmoinen niinkö työkalu, mitä mä käytän nimenomaan ahdistuksen purkuun. Että silloin kun ahdistaa, niin pitää tehdä jotain. Se pitää purkaa jotenkin. Ja sitten jooga ja liikunta ja meditaatio on ollut mulle ne välineet. Mutta sitten viime aikoina, kun on tutkinut just ilmastoahdistukseen liittyviä asioita ja todennut, että joskus tosi monet asiat, negatiiviset asiat johtuu siitä, että meidän kehoyhteys on niinku katki ja meidän luontoyhteys on niinku katkennut, niin tämä luonto, jooga vielä niinku jotenkin, mä tutustuin tähän aika vasta ikään tietyllä tapaa, mutta niinku, että se luonto ja sit luonnossa joogaaminen on ollut tuttua aiemmin jo. Mutta sitten, että se on ihan oikea niinkö juttu yrittää niinkö ihan tietoisesti joogan, eli hengittämisen avulla luoda sitä yhteyttä. Ja sitten myöskin mä oon kiinnostunut siitä, että miten kun me ollaan kuitenkin osa luontoa. Ja me ollaan me ollaan osa luontoa. Että jotenkin, että miten me päästään takaisin siihen yhteyteen ja siihen, että me niinkö ymmärretään ja tunnetaan se niin jotenkin, että miten sitä tietoisesti voi harjoittaa ja tehdä. Toi osa luontoa ajatus on ollut tosi niin kuin itselle inspiroiva ja kiinnostava siinä, että kun se tuntuisi olevan tosi isolta osin ratkaisu tosi moniin meidän ongelmiin, että just toi niin kuin maailmassa oleva sille materialistinen luontokäsitys, että me ihmiset vaan, tai niin kuin, että ehkä se on just se markkinatalouden tietyllä tavalla sivutuote ja lopputulema, että kun ainoa millä on väliä on se, että kuinka paljon meidän koneet tuottaa ja kuinka paljon niillä niin kuin saadaan aikaiseksi, niin sitten se on katkassut tai tehnyt vaikeammaksi tai on luonut siihen semmoista niin kuin muuria niin kuin yksilön ja luonnon välille, niin sitten toi
kestävä tai resurssikestävä tai resurssivastuullinen tai mikä tahansa ajatus siitä, että meidän niin kuin yksilön suhde ympäristö olisi semmoinen, että okei, mä tuhoan vähemmän kuin, tai niin kuin, että mä käytän vähemmän kuin mitä luonto pystyy korvaamaan, niin sitten se niin kuin ratkaisisi aika paljon niitä ongelmia. Niin, ja mä koen, että niin kuin kuluttaminen syntyy, mä huomaan ainakin itse, että kun mä hakeudun vaikka kirppikselle, niin mua on saattanut ahdistaa, ja että jos mä haluaisin vaikka herkutella, että mua saattaa ahdistaa, että mä oon tunnistanut itsessäni semmoista, ja sitten, että mulla on joku niinkö tunne, mikä mun pitäisi purkaa, ja sitten, tai sitten joku semmoinen tyhjö, tunnetyhjö, joka pitäisi täyttää, niin jotenkin se luonto ja sitten läsnäolo tässä maailmassa niin on kyllä aika silleen, mä koen, että se on niinkö semmoinen asia, millä me voitaisiin korvata vaikka shoppailun himoa tai semmoista ainaista tarvetta vaikka vaihtaa auto uudempaan tai niinkö ihan mitä vaan tuommoista. Ja tai sitten on totta kai niinkö mahdollista purkaa sitä tarvetta vaikka hoivaan, hoivata kasveja tai hoivata muita ihmisiä sun käsillä tai niinkö semmoiseen, että me voitaisiin niinkö suuntaa sitä energiaa, joka syntyy siitä ahdistuksesta tai se, niinkö, en mä tiedä, onko se sitten joku suunta, mikä... Mitä me ohjataan sitä energiaa. Tai jotain latautumista. Sitten, niin, tai jotain. Niin. Mä en ihan pääse siihen kiinni, että mitä se on, mutta mä jotenkin tunnistan sen itsessäni, että se liittyy jotenkin tunteeseen ja sitten siihen energiaan, mikä pitää purkaa. Että jotenkin noi asiat on aika silleen vahvasti taustalla, että miksi mä haluun vielä niinkö tutustua syvemmin näihin asioihin. Mulla oli maanantaina, mä en käy todellakaan paljon, tai siis mä en ole vielä, niin kuin, että olisiko mun kokonaisuudessaan tyyli alle 30 kertaa joogaa takana, mutta et, niin, mä oon nauttinut siitä tosi paljon, mitä mä oon käynyt, niin mä olin maanantaina sen semmoinen dynaamisessa hatha-joogassa, niin sitten se oli upea sellainen kohta, että se oli muutenkin aika silleen tosi relaxed, ja se oli puolentoista tunnin jooga, että siinä oli aikaa niin kuin viettää aikaa hengityksissä, ja oli niin kuin tosi chilli alku, ja niin kuin silleen lähes meditatiivinen alku, ja muuten, ja sitten kun oli se loppumeininki, että oltiin menossa koko ajan lähemmäs sitä loppua, ja se niin kuin rauhoittui koko ajan enemmän. Sitten se oli semmoinen hetki, että me oltiin jo hyvää aikaa silleen istuttu polvillaan, ja niin kuin oikeastaan vaan hengitelty, ja sitten se opettaja sanoi, että okei, nyt voidaan alkaa pikkuhiljaa valmistautumaan siihen, että nyt mä pysähdyn. Että siinä oltiin niinku silleen verrattuna perusarkeen, siinä oltiin oltu jo niinku täysin pysähdyksissä jo silleen minuuttikaupalla. Ja sitten siinä oli vaan niinku jo periaatteessa pelkästään hengitelty jo hyvää aikaa. Ja sitten nyt voidaan pikkuhiljaa alkaa valmistautua siihen, että kohta mä pysähdyn. Ja sitten se jotenkin vaan rupesi naurattaa se, että niinku, et tämä on se kuilu siinä, että minkälaista meidän arki on ja kuinka hektistä se on ja niinku kaikki se. Ja sitten on toinen pää on se, että niinku, et pysähtymiseen valmistaudutaan minuuttikaupalla, että niin kuin aletaan mennä vasta kohti sitä pysähtymisen ajatusta. Niin. Kun sä katot muita eläimiä, niin nehän osaa olla pysähtyneitä, ja ne osaa niin kuin tehdä just niitä asioita silloin, kun niiden pitää tehdä ne asiat. Mutta sitten ihmiset vaan, niin kuin, se niin kuin ihmiseläin on jotenkin sillain... En mä tiedä, mitä tässä on tapahtunut. Että mä luulen, että meillä on vaan se tietoisuusjuttu, mitä muilla eläimillä ehkä samalla lailla on. Että niinku, et se tietoisuus mahdollistaa tylsistymisen, tietoisuus mahdollistaa riittämättömyyden tunteen, tietoisuus mahdollistaa monia muita asioita, mistä eläimen ei välttämättä tarvi huolehtia. Kyllä mä uskon, että eläimet on kuitenkin silleen, kun sä katsot jotain pentueläimiä ja niillä on tylsää, niin kyllähän ne rupeaa leikkimään keskenään. Ja joo, sillä... mutta mun mielestä se on niinku ehkä, ja tää on siis varmaan niinku seuraavien vuosikymmenen tai seuraavan vuosisadan yksi isoista asioista, että me ymmärretään ehkä eläimien ja ihmisten välistä eroa paremmin, mutta mun oma henkilökohtainen tulkinta ja kela on sitten toistaiseksi se, että mä en ehkä näe eläimissä samanlaista ymmärrän olevani olemassa tietoisuutta kuin ihmisessä.
tai samanlaista semmoista niin kuin individualistista kokemusta siitä, että minä olen ja minulla oli eilinen ja minulla on huominen ja niin kuin minulla on tämä elämänlanka ja niin kuin yksi elämä ja niin edelleen. Että... Mä en osaa kommentoida mitään, koska eikä, minulla niin kuin, on eikä semmoinen olo, että mä en vaan tiedä. Niin ja en mäkään, nämä on vaan niin kuin veikkauksia, mutta että siis, niin kuin, että tämä on ehkä just se ajatus, että mä oon miettinyt paljon sitä, että jos eläimellä olisi se ymmärrys siitä yksilönä olemisesta ja sen niin kuin, no varsinkin sit elämän rajallisuudesta, mutta et myös sitten se niin kuin, tietyllä tavalla se aikajana kelaa, että eilinen tämä päivä huominen, niin sitten eläimet pystyisivät tekemään samalla lailla niin kuin semmoisia struktuureja ja niin kuin asioita, mitä ihmiset, eläimet pystyy tekemään jonkun niin kuin linnun pesän, mutta ne ei niin kuin varsinaisesti pysty silleen kehittämään sukupolvien yli niin kuin asioita paremmaksi ja paremmaksi muuta kuin sitten niin kuin vuosituhansien mitalla. Mutta vielä tuohon joogaan, niin mitä sä ajattelit, että kun tämä jooga ja siihen liittyvät kulttuurit on tuntunut olevan semmoinen niinku yksi suunta tai paikka, mihin se niinku ihmisten ahdistus tai hämmennys modernista maailmasta ja niinku kaikesta siitä on tuntunut purkautuvan, niin mitä sä ajattelet, että se jooga joko antaa tai minkälaista roolia se jooga niinku maailmassa näyttelee? Mitä asioita se edustaa tai tuo tai tuottaa? No varmaan aika lailla väkivallattomuutta. Et varsinkin niinku meditaatio on, voidaan ajatella, että se on niinku semmoinen hyvin väkivallaton asia ja ele, minkä sä voit tehdä itseäsi ja muita kohtaa. Mutta sitten vipassana meditaatiossa harjoitettiin aika paljon mettaa, mikä on myötätuntoa. Niin se myötätunnon lisääminen, ymmärrys toisesta, samaistuminen, niin se voi olla semmoinen yksi puoli ehkä. Mutta sitten myöskin se, että niinku vaan se läsnäolo, että kuinka paljon meidän pitää tehdä tietoista toimintaa, todella niinku, keskittynyttä tietoista toimintaa. Et mä ajattelen, että meditaatio ja jooga on tosi tietoista, sä teet tosi tietoisesti asioita ja niinkö harjoitetta. Et se on, ei se synny ihan sillai. Totta kai on sitten se puoli, että niinkö välillä on hyvä myös vaan rentoutua ja pyrkiä niinkö rentouttamaan, mutta sekin on aika tietoista, että sä pyrit vaikka nukahtamaan. Että me tarvitaan semmoista. Mä oon jotenkin niinku ehkä viimeisen parin vuoden aikana saanut jotenkin enemmän siitä kiinni, että se mikä liittyy joogaan ja sitten vaikka kelluntatankkeihin ja meditaatioon ja ehkä jossain määrin niin kuin luontoasiaan ja sitten vaikka niin kuin jossain määrin myös ehkä johonkin psykedeelikokemuksia ja kaikkea tollaiseen on se, että samaan aikaan kun se on tietoisella läsnäoloa siinä, niin se on myös tietoista poissaolemista jostain muualta. Että niin kuin joogassa jätetään se puhelinpukuhuoneeseen ja kelluntatankissa ollaan ilman mitään ulkopuolisia ärsykkeitä. Ja niin kuin se ajatus siitä, että tämä meidän niin kuin länsimainen yhteiskunta ja länsimainen niin kuin oravan pyörä tai tämä kone, millä niin kuin volyymilla tämä toimii, niin se on niin saatanan silleen ylikierroksilla jatkuvasti, että me nukutaan ja sitten on aamukahvi ja sitten on työmatka ja sitten on työt ja palaveri ja lounastunti ja niin kuin, että siinä on koko ajan se hässäkkä päällä, niin sitten ensimmäisiä kertoja, kun mä kävin joogassa, niin mä olin silleen, että haa, että eihän ihmiset käy sen takia joogassa, että ne tekee asanoita tai ne niin kuin pääsee paremmin spagaatiin, vaan ne käy sen takia täällä, että ne voi antaa itselleen tekosyyn olla irti kaikesta muusta. Että ei tarvitse vastata puhelimeen, eikä tarvitse niin kuin olla niin kuin tavoitettavissa tai ei tarvitse reagoida mihinkään tai muuta, että se maailma supistuu sinne. Niin, mulle tuli vielä mieleen ehkä tuosta niinkö tuosta hälinästä ja ärsykkeistä ja aistiärsykkeistä se, että niinkö, et miten mä näen, että niinkö jonkun kummallisen sillan raren ja joogan välillä tai niinkö tietoisuuden mindfulnessin välillä on se, että kaikki mitä me tehdään, niin on aika tietoista ja harkittua ja mietittyä ja niinkö jotenkin. Se oli hyvä päivä, just Vilma sanoi, että hän ei muista aikaa, jolloin hän ei olisi käyttänyt yli 2 päivää
jonkun asian, jonkun TikTokin editoimiseen tai sen pohtimiseen. Että se, niin kuin, että kaikki on vähän niin kuin hidastunut. Hmm. Ja että voisi luulla, että kun aloittaa yrityksen, joka tuottaa mediaa, niin sitten se olisi jotenkin tosi semmoista hektistä. Mutta ei, asiat on hidastunut ja niille annetaan enemmän aikaa. Jotenkin niin kuin, että kuukausia ja sillain, niin kuin, että jotenkin se semmoinen jooga on tullut myös työpaikalle, mikä on tosi ihanaa. Ehkä toi on sitten se teidän uutisraiva ja innovaatio siinä niin kuin mediakenttäasiassa, miten te poikkeatte niistä niin kuin vallalla olevissa tai jo olemassa olevista medioista, että se lähestyminen on tollainen, koska sitten niin kuin oma kokemukseni ja ystävieni kokemus ja niin kuin mun käsitys mediakentästä kuitenkin on se, että jos sä oot toimittaja, niin sit sulla on niin kuin 7 deadlinea yhtä aikaa ja sit niin kuin, että se sykli on aika silleen tsinki. Jep, ja me puhutaan kyllä tosi paljon siitä hyvinvoinnista ja niinkö siitä, että mitä ihmiset tekee oman hyvinvointinsa eteen ja mitä me voitaisiin tehdä ja miten me voitaisiin muovaa vaikka meidän keskustelukulttuuria tai niinkö jotain tämmöisiä ideointipäiviä sen muotoisiksi, että ne niinkö tuntuisi hyvältä ja että me jaksettaisiin paremmin. Että jotenkin se on kans ollut semmoinen iso muutos. Ehkä tuossa tietoisuus, läsnäolo, tekeminen Kelassa niin kuin iso sellainen jotenkin juttu on se, että musta tuntuu, että tosi moni ongelma ratkeaisi ehkä sillä, tai tosi moni ongelma menisi parempaan suuntaan, kun me päästäisiin irti siitä, tai niin kuin, että me oltaisiin tarkkoja yksilöinä siitä, että me ei tehtäisi asioita vaan siksi, että muutkin tekee, tai että kun näin on tehty tai näin vaan tehdään. Ja siihen se tietoisuus ja pysähtyminen liittyy musta tosi paljon, että jos ihminen niin kuin aidosti pysähtyy ja on läsnä sen oman toimintansa kanssa, niin sen on helpompi ehkä nähdä, että hei, että niin kuin, nyt mä oon taas toteuttanut vaan jotain tällaista, joka on niin kuin joku länsimaisen ihmisen odotettu tehtävä vaan tehdä tällaisia asioita, mutta mä en oikeasti tykkää siitä tai mä en ole oikeasti innostunut siitä tai tämä ei ole mun juttu, mutta että niin kuin yhteiskunta vaan jotenkin koodina tarjoaa mulle sitä tehtäväksi. Niin ja kyllähän siis meidän aivot on myös niin kuin viritetty haluamaan dopamiinia ja niin kuin, että tämä meidän yhteiskunta on muotoutunut sellaiseksi, että en mä niinkö jotenkin, mä en näe yhteiskuntaa niinkö ihmisestä irrallisena asiana, vaan että se on ihan ihmismielen niinkö tuotos, ja se mieli on ollut dopamiiniahne. Ja jotenkin, että siihen vaatii semmoista, oikeasti semmoisen ison pysähtymisen, että sä niinkö tiedostat sen, koska kyllä siis niinkö varmasti niinkö se, että me halutaan dopamiinia, niin se voi olla myös semmoinen polttoaine hyville jutuille. Mutta sitten, että niinkö pysähtyy ja miettii, että mistä mä oikein saan sitä dopamiinia ja niinkö, miten mä voisin muuttaa sen, että se ei olisi vahingollista muille. Niin ehkä dopamiinissa on vähän sama kuin hiilihydraateissa, että olisi hitaita ja nopeita dopamiineja. tai niin kuin jossain rasvassa, että on tyydyttyneitä ja tyydyttämättömiä dopamiineja. Mutta joo, toi on ollut ehkä niinku helpoin asia itsellä huomata se semmoinen, niinku, varmaan se just liittyy dopamiiniin, mutta semmoinen ärsykeherkkyys. Niinku, nyt mä lopetin 6 viikkoa sitten röökin polton, mutta ennen sitä ei ole, niinku, mulla on ollut tosi jotenkin silleen lempeä ja ymmärtäväinen suhde omaan tupakan polttoon, mutta sitten mä olin silleen, että haluan taas ärsykkeen, haluan niinku jonkun semmoisen niinku ärsykkeen, joka ravistelee tai muuttaa sitä, missä mä nyt oon, ja sitten mä huomannut, että se on karkeissa sama, tai just sosiaalisen median selaamisessa. Mun mielestä se on ollut aina vähän litistävää, että puhutaan vaan siitä niin kuin tykkäyksien hakemisesta, eihän se ole pelkästään tykkäykset, vaan se, niin kuin, että me nähdään niitä sisältöjä, tai että niin kuin vaikka sulla ei olisi yhtään postausta tai asiaa ulkona, johon niitä tykkäyksiä voisi tulla, niin silti me sitä sosiaalista mediaa, niin kuin, että me haetaan niitä just ärsykkeitä, että mun aivot haluaa jonkun uuden impulsiivisen asian. Ja sitten se on ollut tosi siistiä, kun nyt on saanut vähän lukemisesta enemmän kiinni, niin siinä on ehkä just niitä hitaita dopamiineja. Se on niin kuin semmoista niin kuin
että itse rauhoittuu, kun on vaan se kirja, ja joo, onhan se dopamiinia tuottavaa lukea hyvää ja kiinnostavaa tekstiä ja muuta, mutta että siitä iso osa dopamiinista niin kuin sitä muodostaa myös itse, että se ei tule pelkästään sitä ärsykkeestä. Joo, ja sitten kun se tunne, kun sä oot lukenut jonkun hyvän kirjan, ja sä oot tehnyt jotain semmoisia mullistavia oivalluksia, niin se hyvän olon tunne, joka tulee siitä, niin se on niin pitkäkestoisempaa. Niin, just näin. Ja niinkö, että se saattaa viedä elämässä tosi, niinkö, se saattaa muuttaa sun elämän suuntaan joo, jopa. Joo. Niin, kyllä se sillä lailla, niinkö, mä näen niinkö just, että jotenkin sen, että niinkö mun elämässä on se logiikka, että niinkö pelataan pitkää peliä, joka vie kauas ja joka niinkö antaa mulle niinkö tasaisesti hyvän olon tunteita, kun sit semmosia nopeita, että mä niinkö sen takia en hirveästi käytä alkoholia tai tupakoi, syön kasvisruokaa ja tommoista. Et jotenkin se, mä ajattelen, että niinkö ois musta ihana niinkö juoda ja musta olisi ihana syödä pekonia välillä. Mut et ne ei vie kauhean pitkälle. Tuossa pitkeä, niin kuin näiden hitaiden niin kuin silleen, tai pitkäkestoisten tai aikaa kestävien onnistumisten tunteiden tai jonkun itsetyytyväisyyden kanssa, niin siinä niin kuin ehkä just se isoin työ on liittynyt siihen, että on pitänyt irtaantua niistä mittareista tai palkitsemisjärjestelmistä, mitä niin kuin maailma tarjoaa. Että on voinut tajuta sen, että okei, että jos mä haluan onnistua tai tavoitella sellaisia asioita, joiden takana mä voin seistä pitkään tai jotka tekee mulle niin kuin elämän merkitystä isolla mittakaavalla, niin mä en voi etsiä itselleni kilpailuita tai palkintoja tai merkityksellisyyttä siitä maailmasta, mitä mä näen. Että se niin kuin jotenkin vaikka nyt kärjistää joku miesten maailma, että miten miehet mittaavat itseään ja toisiaan ja vertaavat toisiaan tai yleensä niin kuin kaupunkilaiset ihmiset, miten me jotenkin niin kuin ehkä se on miehillä just varsinkin niin kuin jotenkin länsimaissa hybriksessä on tullut just se auto ja talo ja palkka ja niin kuin tämä, niin sitten on vaan joutunut yksi kerrallaan irtaantumaan niistä, että haa, että jos mun tavoite on tuolla, niin mä en voi verrata itseäni muihin ihmisiin sillä, että kuinka hyvin mä pärjään siinä skavassa, koska se ei, niin kuin ne ei ole niin kuin vähän niin kuin samaan aikaan tavoitettavissa. Ja jotenkin, kun sä kysyit tuota kysymystä, että, niin kuin, että mitä sä tekisit Raren jälkeen, tai jos sä saisit fudut, niin tuli mieleen vain silleen Raren olemassaolosta, ja mehän voitettiin kilpailu, että siihen tarvitaan kilpailuhenkeä ja halua voittaa, mikä on niinkö se semmoinen myöskin niinkö yksi polttoaine tälle tämmöiselle oravan pyörälle, missä me ollaan, niin kyllä mä sanoisin, että me oltaisiin aika suossa, jos mä tätä niinkö yksinäni tässä vetäisin, koska mä oon ehkä se niinkö mulla on ehkä vähiten semmoista kilpailun halua. Et mä oon aina ollut tosi analyyttinen ja mä rakastan kelaa asioita ja pohtii niitä ja tutkii niitä. Mut jotenkin mä en ole koskaan ollut hirveän kilpailullinen. Mä en ollut koskaan mikään kympin tyttö tai voittanut mitään muita kilpailuja aiemmin. Mut että et sitten taas meillä on niitä muita tyyppejä, jotka on. Mutta et jotenkin, että sen energian voi suuntaa hyviin juttuihin. Mutta ehkä mä haluan ajatella sen Rare-voiton myös sitä kautta, että ja yleisesti ehkä kilpailut ja niiden voittamiseen ja kilpailun muutenkin, että kilpailuja voi mun mielestä, tai ehkä tämä on vaan asia, jota mä yritän kertoa itselleni, mutta mun mielestä kilpailuja voi ehkä myös voittaa ilman, että on kiinnostunut kilpailusta tai välttämättä, että se tavoite on voittaminen, koska mä ajattelen, että esimerkiksi Raren tapauksessa teillä on ollut niin kuin vierestä seuranneille, teillä on ollut niin kuin silleen hyviä, kauniita ja yleviä tavoitteita, samoja, joita se kilpailu vaan sattui pitämään arvokkaana. Niin sitten musta tuntuu, että vaikka teidän porukassa ei olisi ketään ollut, joka olisi ollut kilpailuhenkinen tai olisi halunnut voittaa, niin te olisitte silti saattanut voittaa, koska teidän tavoitteet oli niin kuin hyvät tai teitte niin oikeasta syistä sitä asiaa. Niin, no mä taas näen sen, että esimerkiksi jossain niin kuin visuaalisessa duunissa, niin
mä oon itse tosi semmoinen suurpiirteinen ja mä en osaa viedä asioita sillain niin täydellisesti silleen tosi timmiin muotoon ja hiotuksi. Tai niin kuin, että mä en ole kiinnostunut yksityiskohdista, sanotaan näin. Niin kyllä mä näen sen, niin kuin, että se niin kuin täydellisyyden hakuisuus ja se semmoinen, niin kuin, että viedään asiat niin kuin, niin kuin siihen pisteeseen, että ne on upeita, niin siihen tarvitaan vähän semmoista, että mä haluun, että tämä on niin kuin hienoin. Mä haluun, joo, mutta sen ei tarvitse välttämättä vertautua muihin. Että niin, se voi tapahtua omalla niin kuin tontilla, että sen ei tarvitse olla niin kuin verrattuna, tai mun ei tarvitse olla parempi kuin muut, tai mun ei tarvitse katsoa, että kuinka hyviä muut on, ja pyrkiä vähintään siihen, vaan se, että hei, että mulla on tämä narratiivi, tai mulla on joku asia, mulla on joku visio, jonka mä haluan saada ulos, ja sitten se tapahtuu siellä niin kuin omassa tai sen yhteisön sisäisessä todellisuudessa, ja sitten kun sitä tarkastellaan ulkopuolella. Niin kuin, että mä nautin jotenkin sitä ajatuksesta, että mitä jos voittaminen olisi sivutuote, tai pärjääminen, tai onnistuminen olisi sivutuote. Mutta hei, niin. Sun pitää alkaa mennä seuraavaan menoon. Ihan supersiistiä, että sä tulit, ja ihan supersiistiä, että on Rare, ja ihan niin kuin jotenkin on ollut tosi tosi etuoikeutettu ja siistiä saada tutustua teihin ja nähdä teidän tekemistä läheltä, ja niin kuin mä toivon, että te niin kuin heitätte sorkkaraudan isojen mediakoneistojen hammasrattaisiin, ja muut menee konkurssiin, ja teillä menee hyvin, ja sitten inspiroitte muita tekijöitä tekemään asioita siististi, ja niin kuin usein täällä niin kuin omassa yksinäisyydessä niin nostan hattua teidän tekemiselle, teillä on tosi hyvä meininki, ja niin kuin jatkakaa, ja kiitos kaikesta, mitä teette. Kiitos sulle, ja kiitos sun tuesta, ja sä oot myöskin ollut, niin kuin, sä oot myöskin niin kuin, tukenut meitä haastamaan meidän ajattelua ja yrityksiä. Kiitos siitä. Hyvä, että arvostus ja ihailu on molemmin puolista, niin voimme jatkaa sitä ja taputella itseämme ja toisiamme olkapuolelle. No niin, no myös niin nyt tämä menee tämmöiseksi. Hyvä. Sä menet seuraavaan mediahaastatteluun. Kerro terveisiä Tampereelle ja fuck the world. Jep. Hyvä, kiitos. Kiitti. Moi.